Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa torstaita. Voiko sanoa aamua? Aamua vai mites toi? No joo, tää kuva on taas tämmönen mielenkiintoinen. No, olkoon näin, ei kai tällä nyt, vai onko täällä Emeli mitään merkitystä tällä, miltä tää kuva näyttää? Jaha, täällä taas Google niin pistää viestejä tarkistukseen. Tääkin on tää normisettiä tää. Katsotaan nyt, että no ääne kuuluu, kun mä en nyt näe tätä. Ääne kuuluu loistavasti. Mutta joo, mutta täytyy toiset puolet katsoa nämä viestit tai YouTube laittaa taas näitä tarkistukseen. No sinänsä hyvä, että Emeli viestit aina tarkistetaan. Ei kun se olikin toi Sirnonnin viesti meni tarkistusten kautta. Mutta joo, mukavaa torstaita Tättäräälle, Emelille, Eetulle ja Uistelijalle. Oho, tänään niin mietimme tätä kesää, joka mun mielestä on loistava. Ja sitten lisäksi käymme läpi tämänhetkistä World Fantasy-liigaa, potkupallosarjaa ja Olihan tuossa aika hyviä pelejä kyllä eilen taas. Et kyllä toi on hienoa toi maailmanmestaruusjalkapallo, et ei voi muuta kuin nauttia näkemästään. Vaikka ei kaikki pelit mene sillä tavalla kuin olettaisiin, vai mitä Emeli on mieltä, niin silti se on kiva katsella. Ja mä oon aika tyytyväinen, että Englanti meni jatkoon, vaikka mä viimeksi sanoinkin, että ei varmaan Englanti pääse edes jatkoon, niin Kane hoiti tämän jatko-osuuden. Se on mun mielestä hieno juttu kyllä. Ja seuraavana taisi olla Meksiko vastassa, mutta joo. Mutta tässä nyt mä mietin, niin tämä sopii hyvin tämä sateinen ja ukkostava päivä tälle päivälle, koska mä kävin kuntosalilla. Tiistaina oli semmoinen yli tunnin reeni ja sitten tuli tuo haava käteen. Se on kyllä nyt ei vuoda enää verta. Ja sitten eilen tuli käytyä kuulaa työtämässä, heittämässä kiekkoa. Mä kävin ulkokuntosalilla ja sitten tuli käveltyä. Ja mitäs vielä, auto tuli pestyä sopivasti, jos ne vesisateet. Eetu sanoi, että Meksikolla ei vielä kukaan tehnyt maalia, rikkoako Englanti sen? Niin, Kanestahan se on kiinni, mä sanoisin näin, mutta en mä tiedä, voihan se olla, että Meksiko ei päästä koko kisoissa ainuttakaan maalia. Se olisi kyllä hieno. Mutta se peli on aina peli. Ihme, että toi Belgia eilen voitti 0-2 tappiosta, niin mä lopetin pelin kattomisessa. Mä ajattelin, että ei toi ei tosta tule muuttumaan, koska Belgia on semmoinen tasapelijoukkue, mutta noin selkeä tappio. Ja en mä tiedä, oliko se Belgian peli erityisen hyvääkään, en osaa sanoa, mutta niin se vaan voitti se sitten. Mitäs se mieltä on tuistelija? Eikö tuo Yhdysvallatkin ole yllättävän kova? Nythän siitä taisi paras pelaaja saada punaisen kortin, mutta nollautuuko ne jotenkin ne kortit? En tiedä. Mä en tiedä oikein tuon MM-kisojen taktiikasta, mitä siellä menee, jos tulee punaisia kortteja, mutta sehän sai se, mikä Parkola vai mikä tämä USA:n tähtipelaaja, niin sehän sai punaisen kortin. Ensin teki maali ja sitten punainen kortti. Hyvä, että meni niin päin, että ensin punainen kortti ja sitten maali. Mutta kyllähän tuo kisoissa aika paljon sai taas jaloille potkiin. Uistelin, että Rashford oli aika tumpelo, valmentaja olisi vaihtanut se eka puoliskolta pois. Mutta hei, mietipä sitä Uistelija, että kun joukkue voittaa, niin silloinhan on joukkue ollut hyvä. Ja monesti nämä, jotka säheltää pelissä, niin ne myöskin antaa sitten tilaa tälle huippupelaajalle, että se on vähän kaksipiippunen juttu. Et näin ollen voisi Uistelija sanoa, että ei olisi kannattanut vaihtaa, koska joukkue voitti, mutta sitten, jos Englanti olisi hävinnyt, niin olisi voinut sanoa, että
Olisi pitänyt Rashford vaihtaa pois. Mutta nämä on näitä. Mielipiteitä on kuin persreikki. Niin miettikää, siellä on USA ja Kanada jatkossa. Ja sitten Saksa pudonnut pois ja niin edespäin. Niin on siinä vähän yllätyksen haku näissä kisoissa. Mä en tiedä sitten, oliko se Saksan putoaminen mikä ihme. Eikö putosko se Saksa? Perkele, eihän tästä muista enää. Miten siinä muuten kävi? Ei näitä kyllä muista enää, miten nämä pelit menee. Katsotaanpa. Katsotaanpa. Nythän meillä on nämä hektiset pelit, kun tulee toi Portugalin ja Argentiinan pelit. Niin, Saksa putosi Paraguaylle, kyllä vaan. Mä menin sitten maalivahdin vaihtoon, niin mä en ole sitä tehnyt, niin sehän on tehtävä, joo. Englanti voitti, Belgia voitti, USA voitti, Norja voitti. Norjan menestys pidämme hieman yllättävänä, mutta joo, tosiaan Hollanti oli toi toinen Saksan lisäksi ja Marokko tiputti, mikä ei sinänsä ole kyllä yllätys. Mutta kyllä se uistelija näin on, vaikka siellä on uusia maita mukana, niin kyllä se nyt näin on, että Espanja sen voittaa se maailmanmestaruus. Espanjalla on kyllä hyvää settiä kanssa. Ja jos ihmettelette, mitä syön, niin mä kävin hakemaan niin kuupin vesimelonia ja pistin tänne kippoon, palottelin tätä, niin. Tämä on ihan hyvä semmoista, niin kuin sanotaanko, tämmöistä välipalaa. Kuupin vesimeloni on huomattavasti halvempaa kuin normi vesimeloni. Eli olisi tässä nyt melkein 3 kiloa ja maksoi 4 euroa vähän päälle. Kun normivesimeloni olisi ollut tuplat siitä. Ja tässä ei kyllä tunnu pahalta tämä kuupin vesimeloni. Tämä on hyvän, sopivan kosteita ja makeus on aika sopiva ja niin edespäin. Eilen muuten taas vänkytin tuon Gemini tekoälyn kanssa ja eilen se oli hyvällä tuolla. Toissapäivänä se vastasi joka kysymyksiin päin persettä. Ja sitten työnsi niitä omia juttuja. Nyt eilen se oli kyllä loistava tuo tekoäly taas. Ja niin, silläkin vaihtuu ne päivät, että tekoälyllä on se vika, että se yrittää määrätä käyttäjää. Eli kun sä kysyt jotain, niin se lähtee vastaamaan jotain semmoista, mitä sä et edes kysy. Ja antaa niin sanottuja ohjeita, mitä et edes kysynyt. Tekoäly yrittää kyllä ottaa jo valtaa. Eli se aika, kun tekoäly määrää meidän tekemisessä, on lähempänä kuin uskottekaan. Nythän taisi olla, että Kela tekee jatkossa päätökset. Muista minä vuonna se tulee, niin pelkästään tekoälyllä. Ja sehän koskee kaikkia verottajia. Ehkä se menee uistelija myöskin tuonne oikeuslaitokseen. Tekoäly päättää tuomioista. Mä en sitten välttämättä tiedä, meneekö se edes huonompaan suuntaan, kun näin tapahtuu, mutta kuitenkin. Tekoälyhän todennäköisesti pystyy kaivamaan meidän kaikkien tiedostosta vuosien takaa ja siltä kannalta tehdä sitten ojentavat tuomiot niin sanotut.
Tuossa muuten semmoinen juttu tuli mieleen näistä uutisoinnista, vaikka niin mä en tuosta Sipilästä erityisesti tykkää. En ole koskaan tykännyt Sipilästä, vaikka on syntynytkin samalla kylällä, mutta kuitenkin en tykkää siitä. Mutta nyt kun on ollut silloin kun oli aikoinaan tuli näitä turvapaikanhakijoita Suomeen, niin siellä oli se 17-vuotiaaksi itse väittänyt, jonka Sipilä otti vastaan. Ja nyt hän oli sitten jossain tuomittu hyväksikäytöstä jonkun invalidin. Niin mä en nyt sitä oikein logiikkaa ymmärrä, että miten se on Sipilän vika. Että, eikö pitäisi nyt vaan keskittyä siihen henkilöön, joka tämän teon on tehnyt. Ei mä sanoisi, että se Sipilän vika on. Aika paljon on nyt noita videoita, missä Sipilä esiintyy samalla videolla, niin mä oon sitä mieltä, että ei se nyt Sipilän vika kuitenkaan ole. Vaikka hän oli semmoinen, että hän helposti uskoi näitä turvapaikanhakijoita ja halusi olla myötämielinen, mutta ei se tarkoita sitä, että hän itse asiassa oli syyllinen, koska eihän hän ole tehnyt kuitenkaan näitä päätöksiä, millä näitä on Suomeen tuotu. Vaikka toki hallituksessa on ollut päättämässä, mutta kuitenkin. Ja tässä me nähdään taas, että kun Suomeen tulee turvapaikanhakija, mikä valehtelee ikänsä, ja sitten kun hän on yhteiskunnassa mukana, niin hän jonkun hyväksikäyttää jotain hoidokkia, niin sekin on suomalaisen vika, eli Sipilän vika. Niin kyllä tämä on mun mielestä vähän outoa logiikkaa. Mä en sitä ymmärrä. Pitäisi Katjan tulla tänne sanoa oma näkemyksensä. Eli mun mielestä ei se nyt Sipilän vika kuitenkaan ole. Aina se on, jos ulkomaillakin joku Suomeen muuttanut ulkomaalainen tekee rikoksia ja saa Suomen kansalainen, niin siellä lukee sitten suomalaismies. Niin on se nyt vähän sitten ehkä harhaanjohtavaa uutisointia. Kyllä me ollaan kamalia me suomalaiset miehet. Jumalauta me ollaan kamalia. Maailman ahdinko on meidän syytä. Mitäs mieltä oletteko siitä, että onko suomalaisen miehen vika se, että suomalainen mies on liian suvaitsevainen? Siitäkö se johtuu? Nämä on vaikeita asioita. Joo, että kyllä mä oon sitä mieltä, että jos Suomeen tulee maahanmuuttaja ja se hyväksikäyttää jotain ihmisiä, niin kyllähän se on se maahanmuuttajan vika. Ei se nyt minkään Sipilän vika ole mun mielestä. Sipilä on uskovainen mies vielä, että tuskin hän olisi millään tavalla myötävaikuttanut tähän asiaan. En ainakaan usko. Mutta toki en mä tiedä, en mä kaikkea tiedä. Jotkut ilmeisesti tietää paremmin. Ja edelleen painotan, että mä en pidä Sipilästä. Sipilä on mun mielestä ollut vähän epämiellyttävä henkilö aina, mutta siitä huolimatta mä en katso hänen syyllistyneen mihinkään tuossa. Paitsi tietysti onhan hän suomalaismies ja heterosuomalainen mies, niin totta kai hän jollain tavalla täytyy syyllinen olla. Arikorva ei ole näköjään pystynyt säilyttämään 13 tilaa, vaan on siellä 12 pisteen enemmän kuin jalkapuu jaloilla. Eli tämäkään ei toimi. Mutta katsotaan tuota joukkueen järjestyksiä tuossa. Johdossa on Fots
1993 339 pistettä, yli 300 on menty. Katja Kirkkonumen hurjat toisena, pallobundit kolmastena ja uistelija neljäntenä. Saksala PK 5, 6. AC Joulu, 7. erittäin hyvin sanottu, Kulmalippu 8, Rautarunnari 9 ja Eirehti 10, Eetu 92, 11, Santaholma 12, Jalkapohjolat 13, 25 Edun 14, Webhotellimien 15, Onni L 16 ja Tuuri Seppo 17. Joo, mulla on vielä puolet joukkueet pisteet ottamatta, että kyllä tästä noustaan 5 sakkiin lähes väkisin. Perva kysyi, että mahtaako olla hetero. Kyllä mä nyt uskoisin näin. No en tosin tiedä, mutta... Emeli sanoo, että Sipilöstä en tiedä, mutta täällä on suruaika, Hollanti tippuu jatkosta. It's coming home. Niin ja Etelä-Afrikkakin putosi, Emeli, sulla oli tupla tappio. Kaikki panokset ladattu Englantiin. Kyllä mä oon Emeli sitä mieltä, että se Englannin laulu loppuu seuraavassa pelissä. Että valitettavasti Emeli. Kyllä mä sitä mieltä oon vaan väkisinkin. Vastassa on Meksiko. Emil sanoo, että sun rukous onnistui puolittain, kun mun sormessa on haava, mutta ei sentään känsä. niin. Lähetä liippaa, Emeli. Seuraavaksi rukoillaan joku finnin nenään tai joku tämmöinen. Joo, ja sitten mä oon tämmöinen asia, mä oon mietityttänyt, kun nyt on ollut tämä Pride-viikko, tai mikä, onko se nyt kuukausi vai vuosi vai Pride 100 vuotta, mikä se nyt onkin kuitenkin. En termeistä ennen tiedä, mutta okei. Heillä on tämmöinen Pride-juttu, että pidät kulkuja, ja ei se siinä nyt mitään. Sehän on oikeus pitää tämmöisiä kulkueita, eihän siinä niin kuin sen puolesta. Toki niiden se, että mihin ne pistää rahaa ja muuta on eri asia, en mä nyt siihen puutu, kun en mä siitä tiedä, eikä se mua oikeastaan kiinnostakaan. Mutta sanotaan näin, että kun on tämä Pride-marssi ja jutut, niin ne käy marssimasta ja se on ihan ok. Marssiminen on oikeus. Mutta mua ihmetyttää nyt se, kun on tämmöinen heteruuden puolesta marssitaan ja se on Pridein vastamielen osoitus, niin tätä mä en niin kuin omalla tavallaan hyväksy. Eli jos tehdään niin kuin tämmöinen heteroja kunnioittava järjestö tai joku tämmöinen liputus ja marssi, niin sen pitäisi vaan marssia oman asiansa puolesta, eikä tämmöinen vastamielen osoitus, se on aina kuitenkin antaa sille toiselle osapuolelle liikaa kunnioitusta. Eli te, jotka hääräätte tämmöisen heterolipun ja heteromarssin linjoilla, niin älkää tehkö siitä mitään vastamielenosoitusta marssia, vaan tehkää siitä marssi kyseisen aatteen puolesta. Ja sinnehän voisi itsekin lähteä jopa marssimaan, mutta mä en minkään vastamielenosoituksiin lähde, koska se on ihan, mun mielestä tuo vastamielen osoittaminen on ihan perseestä, kun oikeusvaltiossa on oikeus osoittaa mieltään marssimalla, niin se vastamielen osoittaminen tarkoittaa sitä, että ei hyväksytä sitä ajatusta, että voi jokainen marssia omasta puolestaan, kun hakee luvat, niin silloinhan tuolla ei ole mitään merkitystä myöskään heteropuolueen marssilla. Mutta jos marssitaan vaan pelkästään siitä heteroiden oikeuksista ja muiden puolesta, niin mä kannatan kyllä tätä asiaa. Mutta mikään vastamielenosoitus ei tässä toimi. Se on mun mielestä, niin kuin mennään jo metsään aika syvälle siinä.
Mutta se on toki vain minun mielipiteeni, jokainen voi olla mitä mieltä haluaa, mutta mä oon sitä mieltä, että jos tehdään tämmöinen heterojärjestö, mikä hetero-ihmisten asiaa ajaa ja marssii sen puolesta, niin se on mun mielestä ihan ok. Se nimenomaan pitäisikin olla. Mutta ei mitään vastamielenosoitusjuttuja, koska ne on sitten vähän semmoisia. Sillä ei ole mitään merkitystä mihinkään olemasta. Ainoastaan poliisit saa putkaa vietävää. No toki sekin on tärkeä asia, että on poliisilla töitä. Mitä se Emeli tekisi, jos olisi 2 marssia, niin lähtisitkö sä marssimaan heteroiden asioiden puolesta ja heteroiden ihmisoikeuksien puolesta, vai lähtisitkö se sitten marssimaan vasta Pride-marssia? Kumpi on sun mielestä se järkevämpi tapa, tai uistelija, mitä sä olette mieltä tästä? Itse pidän kyllä siitä, että vastamielenosoitusaika tuu hukattua aikaa. Sinilakki sanoi, että Juisen kappale Siniristilippumo on kyllä erittäin hyvä sanotuksia ja sopii vielä tähänkin hetkeen. No mitä Sinilakki olet siitä mieltä, jos sä lähtisit marssimaan, niin lähtisitkö heteroiden oikeuksien puolesta vai Pride vastamarssi? Et kumpi olisi se oikeampi tapa ilmaista itseään? Ari Korva, ei, marssi. Niin, kyse olikin siitä, Ari Korva, jos me marssimme heteroiden puolesta ja sä et marssi, niin me ymmärrämme toki, emme tuomitse. Niin Sinilakkien marssi, mitä et marssi? Kumman puolesta nyt marssit? Sä et tykkää niin heteroista vai onko se Pridein kannat? Ari Korva ilmeisesti ei tykkää heteroista, hän ei marssi, jos on kyse heteroiden oikeuksien puolustamisesta. Mä kerron vielä kerran, jos on 2 vaihtoehtoa, että marssitaan heteroiden oikeuksien puolesta tai tehdään Pridein vastamielenosoitus, niin kumpi on se oikea tapa? Joo, kyllä mä katsoin sitä, siihen asti katsoin Belgian matsia, kun oli 2-0 tappio, mutta en mä sitten jaksanut valvoa. Sinilakki sä tein kummankaan puolesta, mutta jos pitäisi näistä valita Sinilakki, älä nyt lähde tohon, että jos mä annan 2 vaihtoehtoa, niin sua ei kiinnosta kumpikaan, mutta kun ei kysytty sitä, että kiinnostaako kumpikaan, jos jompikumpi pitäisi valita. Ari Korva ei marssi kenenkään puolesta tai vastaan. No niin, Ari Korva, mutta kyse on siitä, että jos marssisitko puolesta vai vastaan? Eli tämä on se yksinkertainen kysymys, niin älkää nyt sönkätkö siellä tuommoista, että ette tee mitään. Et hengitätkö ensin sisään vai ulos, Ari Korva? Riippuu tilanteesta, luulisin näin. Mutta joo. Mutta jos veden alla, Ari Korva, niin suosittelen ensin kyllä hengittämään ulospäin. Se on se selkeä suositus. Sinilakki sanoi, että ei koskaan sellaista tilannetta, koska on vain 2 vaihtoehtoa. Niin tässä on vain 2 vaihtoehtoa, mutta jos on ylivoimasta vastataan, niin ei sitten tarvitse vastata, että kumpaakaan, kun sitähän ei kysytty. Eli jos ei pysty kysymykseen vastaan, niin ei vastaa sitten mitään. Se on näin yksinkertaista. Harri Lyyrys, että huomenta, eilen tupa täysi ja Kuloniemi kiusasi kitaraa oikein huolella. Siisti kokekeikka Keppiukon vieressä. Joo, en tiedä kuka on Kuloniemi ja niin edespäin ja Keppiukko. Ari Korva vastustaa kysymysten ajattelua ja asettelua. Ilmeisesti Sinilakki myöskin vastustaa kysymyksen asettelua. Mutta mä nyt tein vaan tämmöisen vaatimattoman kysymyksen ja jotkut kysymykset on vaikeita vastata. Jos on ylivoimaisia, niin ei vastaa sitten. Ei kai se sen kummallisen. Ei tämä ole elämää suurempia asioita, vaikka jollekin näin kyllä on kieltämättä. Mutta ei tämä nyt ole sellainen. Mä halusin vain, että joku olisi tähän vastannut ja kenestäkään teistä ei ollut vastaajaksi. Että se kertoo, miksi me suomalaiset ollaan näin kusessa. Kun ei oikeasti oteta mitään kantaa eikä mihinkään puututa, niin sen takia me ollaan näin kusessa. Kaikki vastustaa. Ja, mä katsoin tuossa semmoista ohjelmaa, kun YouTubessa eilen, kun mä laitoin YouTuben tuossa päälle ja katsoin Lauri Halisen videota. En mä sitä kauan kyllä jaksanut katsoa, mutta vähän aikaa katsoin.
Tämä mun piti sanoa tuosta. Mä jäin miettimään, kun Harri Lyyrä laittoi Honeytö Bones, niin toihan on mulle tuttu bändi siinä mielessä, että mä olin joskus 80-luvulla olin ohjelma-avustajana ja mä olin tuolla Helsingin Vanhaskylässä, Helsingin Vanhaskaupungissa ja Arabiasta vähän eteenpäin, niin siellä oli joku semmoinen paikka, niin mä olin ohjelma-avustajana kuuntelemassa Honeytö Bonesin keikkaa joskus aikoinaan. Siellä laulat, oliko se nyt Aija vai mikä tämä oli niiden laulaja silloin? Voi olla vieläkin, mutta kuitenkin. Siitä mä tiedän, että on Honeytö Bonesin, muuten en kyllä tietäisi. Mutta olen ollut heidän keikallaan joskus ohjelma-avustajana. Niin, piti sanoa tästä suomalaisuudesta, kun me ollaan suomalaisia, niin kyllä meidän täytyisi vähän pari korvaa ottaa kantaa, eikä vetää vaan huppua silmille ja mennä varjoihin. Eli se on se suomalaisen ongelma, kun ei sitten oteta kantaa muuta kuin negatiivisessa mielessä, että positiivisuus on suomalaisesta aika kaukana. Niin mä katsoin tätä ohjelmaa tuossa, niin tässä oli näitä jotain vahvaukkoja. Hämeenlinnasta se, mikähän tämä nyt on semmoinen vahvaukko. Ja sitten joku toinen. Niin oli Markus Kuotesahoa haastattelemissa. Eikä siinä mitään. Sehän on hyvä varmaan katsojille viihdettä. Mutta Kuotesaho sanoi sen tärkeimmän asian tässä. Eli hän valitti myöskin tämän nykyisestä systeemistä Suomessa. Ja hän valitti, että kun suomalaisten pitäisi nousta vastustamaan ja muuta, niin mä mietin vaan, että ei hän itsekään ole tehnyt asian tiimoilla muuta kuin sanoi, että jonkun toisen pitäisi se tehdä. Suomalainen luonne on semmoinen, että asioita pitäisi vastustaa tai kannattaa, mutta se pitäisi joku toisen tehdä. Et itse ollaan sanomassa, että pitäisi tehdä tätä ja ja sitten mennään aamulla kiltisti töihin ja maksetaan veroja. Näin se menee. Se on suomalainen luonne, että niin kuin nyrkkiä puidaan taskussa, mutta sitten kun pitäisi toiminta alkaa, niin eipä näy ketään. Ja sen takia mä epäilen vähän, että tämä heteromarssikin, se jää siihen, kun ei siinä ole sitten menijöitä. Eemelikin sanoi, että Suomi, mutta nämä on Eemeli tämmöisiä juttuja, että nythän oli niitä marsseja aikoinaan, näitä Suomi ensin ja niin edespäin, mutta kyllä mulle jäi semmoinen mielikuva tästä Suomi ensin ryhmästäkin, että aika paljon siellä oli enemmänkin sitä kiinnosti se kaljajuominen kuin se itse asia. Näin se vaan mulle jäi mieleen. En tiedä, oliko oikea mielipide, mutta Ari Korva vastustaa positiivisesti. Eli oletko sinä, Ari Korva, positiivinen ihminen? Voitko väittää näin? Ei menisi ainoa, mitä itseni tukisi tehdä, tarjota runnareille hodari. Viimeksi kiekkomatsissa hodari meni hukkaan. 2 hodaria meni hukkaan. No, kyllä mä siitä toisesta vähän söin sitten, mutta en pystynyt. Ne oli aika isoja ne hodari. Joo. Eemeli ei pysynyt paikallaan yhden matsin alkuaikaan, niin siinä ei voinut. En voinut tietää, Eemeli. Ari Korva on yltiöpositiivinen. No mitä Ari Korva, niin mä oon katsonut, että Oulussa jahdataan sarjapuukottoja, siellä on semmoinenkin menossa. Eli onko osunut kohdille vai onko sulla muuta tietämystä tästä asiasta? Polkupyörällä ajava sarjapuukottaja Oulussa, että aika mielenkiintoisia juttuja kyllä. Kyllä tämä maailma on kyllä autopaikka. Mutta se on tietysti yksi tapa osoittaa mieltään, mutta en tiedä, onko se kovinkaan hyvä tapa, että nämä on näitä. Oululaisethan omalla tavallaan on vielä semmoisia, niin kuin, no en nyt sanoisi perussuomalaisia, koska se menee siihen puolueeseen, mutta semmoisia tietynlaisia suomalaisia, että niillä on sitä tiettyä tahtoa ja ärhäkkyyttä vielä, mutta helsinkiläisethän on täysin niin niistähän on tullut ihan semmoista suvakkikansa. Helsinkihän ei enää ole sitä suomalaisuutta juuri ollenkaan, että siellähän kaikki menee päin persettä. Eli Kehä kolmonen on kyllä hyvä suomalaisuuden raja mun mielestä. Toki poikkeuksia on, mä sitä tarkoitan, mutta
jos katsoo näitä tapahtumia ja muita, niin Oulussa on jotain vielä tervejärkisyyttäkin, mutta kyllä sekin on häilyvää, että kyllä Suomi on kohta menetetty, vai mitä Harri Lyyrä olet mieltä? Onko Helsinki jo menetetty? Ainut, mikä meitä pitää pinnalla, on jotain jääkiekko. Kun Suomi voittaa maailmanmestaruun, niin meidän kansallistunne herää siellä. Et se on kyllä tietysti, että pitäisi saada tuo jalkapallo samaan kuvioon. Mutta vaikeetahan se on, ei Suomessa, no joo, onhan Norjassakin tietysti jääkiekko suhkot hyvää ja jalkapallo hyvä, ettei se mahdotonta ole, mutta kyllä se vaatisi jotain vähän uutta jotain, en tiedä. Me suomalaisissa on se ongelma, että me ollaan vähän liian kilttejä. Eikö se näin vaan ole? Suomalainen on sitten vasta suomalainen, kun tulee joku sotatilanne, että kaikki joutuu puhaltaa yhteen hiileen, sitten se suomalaisuus löytyy, mutta jos semmoista tilannetta ei ole, niin suomalaiset ollaan aika kilttejä ja tämmöisiä. No siellä ambulanssi lähti. Oulussa on aurinkoista jokunen perän poutapilvi ja illaksi odottelee kuuroja. Joo, täällä sataa vettä ja salamoita. Taivas lyö tulta, yläpuolella lamme. Kaikuu kallioilla ääni totuuden. Tästähän voisi tehdä laulun melkein. Mulla on Sarikorvan laulun sanat tuli tässä, että olisiko tästä aineesta laulu. Mutta joo, kyllähän Suomen kesään kuuluu se sade ja telkkarissa taas niin vouhotti noista helteistä, niin en mä tiedä onko ollut helteistä. Aki sanoi, että lätkää juhlitaan viikko tolkulle Euroviisua, kiitti ei pärjää, tarvitaan perkeleitä sisuja sinistä lenkkiä. Niin, ja sekin pilattiin 80-luvulla se sininen lenkki, se oli ennen parempaa, mutta kyllähän tämä B-versiokin vielä syöttävää on, mutta Oulussa on se paskakaupunkigraffit, ja siellä on semmoinen pidetty, no joo. Mun mielestä Oulu on ihan hyvä kaupunki, en mä oikein osaa sanoa, että se on vielä sitä. Ja nythän Oulusta pääsee elokuussa Haaparantaan, että voi mennä sinne, jos ei Oulu maistu. Täytyy kyllä tuo junamatka käydä tekemässä tuolla. Että Oulu-Haaparanta mä käyn sen tekemässä junamatkan, mutta mä mietin sitten, että pitääkö siellä olla yötä sitten, että kun niin juna-aikataulut, Ari Korva sanoi, että ei päivämatkailu sovellu, ja mä oon vähän samaa mieltä, että ei se oikein sovellu. Ari Korva P-makkaran B-versio. Joo. Mutta joo, kyllähän tuo uutisointi, kun katsoo, niin se on pelkkää negatiivisuutta. Että, tosiaan, kun Suomi voittaa jääkiekon, löytyy sitä juhlaa, kansanjuhlaa ja muuta. Ja, ei suomalainen lähde tuonne marssimaan ja kävelemään, jos ei ole ihan pakko. Ja en mä nyt sinä tiedä, auttaako se marssimien mitään, mutta ihmeen paljon suomalaiset jaksaa kuitenkin käydä äänestämässä. Sitä mä hämmästelen. Eli kun me tiedän, että äänestämällä ei voi vaikuttaa kyllä yhtään mihinkään. Että se on ihan tuhon tuomittua systeemi se äänestäminen. Valtaa pitäjät on keksinyt tämmöisen niin sanottu demokraattisen tavan, että ihmiset käy äänestämässä. Se äänestyksessä ei ole mitään merkitystä. Samat puolueet jatkaa ja sama laulu soi. Ja valtaa tekevä puolue aina vie köyhiltä ja huono-osaisilta. Joskus niitä on silti annettu, kun jos ajattelee, että niitä jotain viemistä on. Et joskus on joku hallitus jopa antanut, mutta en tiedä mikä hallitus se on ollut. En ainakaan muista äkkipäin. Mutta mä en sitten tiedä, jos miettii, että Suomihan on siis ihan ok maa, ei siinä mitään.
Mutta paljon tämmöisiä pikkumurheita ja koko ajan tuntuu, että se menee huonompaan suuntaan. Tai se on mennyt jo 70-luvulta alkaen, mutta en tiedä, oliko mikään paratiisi silloinkaan, en osaa sanoa. Mutta sen mä ymmärrän, että jos tänne ulkomaat tulee porukka, niin ne haluaa täällä enemmän valtaa ja mökkiä ja muuta. Että se on ymmärrettävä. Suomihan on semmoinen aika rauhallinen maa kuitenkin, jos ei mene Helsingin asemalle seisoskele. Morjesta vaan, Katja. Mitähän mä kysyin tuossa Katjan mielipidettä? Taisi mennä ohi nyt. En muista nyt. Mutta aivan tämmöistä höpöttelyä ei tässä sen kummempia ajatuksia ole. Niin, Katja, kysytään sulta tämä. Jos on kaksi vaihtoehtoa, Ari Korva meni puskaan piiloon, kun mä kysyin, mutta Katja ei mene. Katjalta tulee vastaus. Jos on vain kaksi vaihtoehtoa, Katja, eli lähdetkö sä vastamieleen osoittamaan Pride-kulkuetta vai lähdetkö sä kulkueeseen puolustamaan heterojen oikeuksia? Kumpi on valinta, Katja? Vain kaksi vaihtoehtoa on. Ari Korvasta ei ollut vastaamaan. Pusikkoon meni, että pusikko pölisi vaan. Akisat Kekkonen takaisin ja Ahti Karjalainen. Niin, Ahti Karjalainen oli alkoholisti ja Urho Kekkonen juoksi naisten perässä ja vähän se kyllä väli taas hiihtääkin, en mä oikein tiedä. Ei noista, nyt sä sanot vielä, että Mannerheimin mukaan, niin en mä oikein osaa sanoa. Oliko se Paasikivi kuitenkin paras residentti? Siinä näet, Ari Korva, ota oppia. Jos kykenet vielä olevan oppivainen niin henkilö, niin Katja vastasi suoraan. Eli Katja tuli, mähän sanoin, että Katja vastaa suoraan ja se kiertelee ja kaartelee, että huono kysymyksen asettelu tai ei kumpaakaan. Niin Katja vastasi suoraan ja tässähän se Katjan vahvuus on, että Katja vastasi sen, mikä tuntuu hänestä oikeammalta. Näin minäkin, Katja, tekisin, eli heteron oikeuksien puolesta menisin marssiin. Vastamielen osoitukset on vaan vastamielen osoituksia. Eli mun mielestä se vastamielen osoitus, niin kuin tuossa asiassa, niin sehän tekee vaan sille ryhmälle, mitä vastustetaan, tekee enemmän statusarvoa. Mutta jos ne jätetään huomioita ja marssitaan oman asian puolesta, niin silloin se oma asia menee paremmin perille. Mä oon sitä mieltä. Sinilakki halusi Ulo Haittoniemen takaisin. Sä siis uskot, että poliiseilla on mahtia. Meillä on nyt vähän ollut huonoja kokemuksia näistä poliiseista kyllä. Sekin on vähän outoa, kun jos miettii tätä, että niin kuin mä oon ollut semmoinen lapsenuskoinen aina, mä oon jotenkin ajatellut, että poliisiksi menevällä se on tietty vähän ylempänä meitä muuta. Eli sillä on semmoinen tietty ajatus ja jollain voi niin vieläkin olla. Mutta kyllä nuo poliisitkin on ihan samaa massaa kuin me muutkin. Ja sama nuo papit, niin mä oon joskus ajatellut, että papin virka, se on kutsumus, se on ylevä kutsumus, että joku on niin innostunut siitä Jumalasta, että menee papiksi ja haluaa sitä jakaa, mutta kyllä nuo papitkin on aikamoisia hameja, ties minkä peräsjuoksijoita ja poliisit tutkii huumerikoksia sen, kun omat välittämiseltään kerkeävät. Eli kyllä tämä maailma on mennyt kyllä huonoon suuntaan. Lapsen uskoisuus on karissu. On se kyllä toki vuosia sitten karissu, mutta kuitenkin. Siinä Sulo ei tykkää saappaassa, koska ne on mustia. Aki sanoo, että papit on perkeleitä. Joo, ja tässä pitää muistaa, että kaikki papit ei ole. Mä en koko ammattiryhmää tiedä. On siellä semmoisia hyviäkin tyyppejä, mutta eipä osu oikein kohin. Katesat luulisi poliisinkin roivan kutsumus, aika surkeat liksat heillä työn vaarallisuuden nähden. Niin, vaarallista työtä se on kyllä, mutta onhan toi Katja, toi Nokisutarin työkin aika vaarallista, eikä sielläkään nyt palkat kovin kummosia ole. Eli voi olla kyllä, Katja, että tuommoisen Nokisutarilla on työpäivän aikana enemmän vaaratilanteita kuin tällä poliisilla. Eli vakavia, koska se on jokainen kerta, kun nousee piipun nuppiin, siinä on aina mahdollisuus, että alta hajoaa paikat ja tipahtaa ja niin edes. Ja sekään ei kovin hyvin palkattu ole. Ja onhan näitä muitakin tämmöisiä.
En tiedä kummassa tapahtuu enemmän onnettomuuksia. Niin rakennustyö. Apumies rakennuksella, niin sehän on vaarallisimpia töitä, että joka kuukausi useita, tai nyt useita, mutta kuolonuhreja ja muita loukkaantuneita rakennustyömailla. Katja, että eipä yllätä yhtään, että paljastunut poliisi oli Helsingin poliisi. Siellä on aika erikoinen työilmapiiri ja hommia hyssytellä. Joo, Helsinki on mennyt kaiken kaikkiaan, että mä just sanoin, että Kehä Kolmoselle loppuu se, tai ennen oli aikoinaan sillä tavalla, että Kehä Kolmoselle loppui sivistys. Ja nykyisin se on silleen, että Kehä Kolmoselta alkaa sivistys. Eli tässä voisi Seppo Hovimestarikin ottaa kantaa tähän, että Vantaan jälkeen alkaa sivistys, ennen se loppui siihen Helsingin maalaiskuntaan. Kerppeni sanoi, että oli Italian suunnalla mielenkiintoinen tutkinta uskonnosta, mihin se oikeuttaa. Siellä on sellaisia rinkejä, että kuvotta. Niinhän se on. Sinilakki sanoi, että Helsingin poliisi haluaisi maahanmuuttajien poliisiksi. Oli lehdessä jokin, että sitten kuulemma tehtävät helpotusko olisi joku, joka osaa somalia tai arabiaa. Niin se voi muuten käytännössä olla noin, mutta mä en muuten tiedä, että onko se hyvä asia. Pitäisikö se vain Helsingissä jonkun poliisi opetella arabiaa? Ei se niin vaikeaa ole. Aki on kyllä optimis. Otapa oppia Ari Korva taas tuossa optimisuudesta, mutta mä sanoisin Aki Suurin, että on aika paha sinisilmäisyyttä. Sä sanot 98% poliiseista on hyviä, niin kuin kaikissa ammateissa. Ei todellakaan 98. Jos mä sanoisin tuohon oman arvion, se on 38. Morjesta vaan Jaanan Taineaitta. Eli mulla on vähän semmoinen käsitys, tai no sekin on tietysti vanhahtava käsitys, mutta entisaikaan oli semmoinen kyllä, että noi ammattikonnat oli jopa rehellisempiä kuin poliisit. Poliisit valehteli joka kuulustelussa. Poliisit yritti saada syyllisyyttä aikaan. Poliisi ei etsinyt syyllistä, vaan halusi saada syyllisyyttä aikaan, niin poliisit valehteli epäilylle, tekee sitä edelleenkin. Eli poliisithan valehtelee päivittäin, kun ne selvittävät rikoksia. Eli mä oon sitä mieltä, että konnat ei niin usein valehtele, ainakaan toisille. Katja sanoi, että onneksi ne ei pääse poliisi, koska pitää osata suomea hyvin ja sellaiseksi ruotsiakin, sellaisia ei ole vielä näkynyt poliisikoulussa. No mä en Katja tohonkaan tiedä, kun meet lääkäriin, niin siellä on lääkäri, mikä ei osaa edes suomea. Tämmöistäkin on nähty. Ennen ne oli venäläisiä ja nyt rupeaa kaikkia muitakin, eli suomen kieli on jäänyt sinne matkan varrelle. Silti lääkärinä tutkitaan ja hutkitaan. Sinilakki sanoi, että jännä ulostulo sinänsä, koska poliisi ammattiin haluaa pitää olla nuhteeton tausta ja meillä ei ole tänne tulossa mitään varmaa tietoa, missä aikaisemmin maassa tehnyt. Niin joo. Kerppiset käännöslaitteet on hyviä ja kehittyvät koko ajan niillä poliiseilla. Aki sanoi, että 38% on vähän, täällä Kouvolassa 98%. No ei kyllä ole. Kouvolassa Suomen rehellisimmät poliisi. En usko kyllä. Oi. Ja hei, pitää muistaa vielä ero tässäkin, että onko kyse passipoliisista vai onko kyse rikospoliisista. Rikospoliisien ammatti perustuu valehtelemiseen. Eli sinne kun tulee niin sanottu epäily, niin sille valehdellaan, että saisi jotain tietoa ja tunnustusta. Eli rikospoliisin tärkein tehtävä on osata valehdella uskottavasti. Mitäs Katja olet tästä mieltä? Rikospoliisin suurin homma on valehdella uskottavasti. Tiedän sen, kun olen kuulustelussa ollut ja poliisit jauhovat täyttä paskaa. Eli mutta en ole kovin uskovainen ollut, että se on pelastanut minut monelta. Jaana sanoi, että kuvitukset on kaikille ihmisille, ei tarvitse sanoja. Joo, tosin on varmaan ihmiset kokeneet eri tavalla.
Siniläkkäiset Suomen poliisia ja moottoripyörän jengiläisiä nykyään erota, kun otetaan vaatteet pois. Se voi olla kyllä näin. Näin se muuten on. Siniläkkäiset kuulustelussa molemmat osapuolet saa puhua palturia, minkä sylkisuohen tuo vasta oikeudessa on puhuttava totta. Ei pidä Sinilakki paikkaansa. Epäilty saa valehdella oikeudessakin. Eli epäilyllä ei ole. Muistatte aikoinaan, kun Juhani Hannille tuli poliisit tuonne ranchille, niin Juhani Hanni ei suostunut vastaamaan kysymykseen, mikä voisi hänen, miten se nyt oli, syyllisyyttään lisätä perustuslakiin vedoten. Eli syytetyn ei tarvitse puhua totta. Poliisin pitäisi puhua, mutta poliisit on samanlaisia. Eihän niitä kukaan selvitä siellä sitten, että oikeudessa luketaan vain paperista, ei siitä, mitä tilanteessa on tapahtunut. Kerppänen, että joo, ja asianajaja neuvoo, miten valehtelet. Niin se on Kerppänen näinkin. Tai voi olla kyllä Kerppänen, että nykyisin, tai yleensä asianajaja sanoo, että ole hiljaa, hän puhuu, mä luulen näin. Varsinkin rehellinen ihminen puhuu itsensä kuseen, se on näin. Kun on rehellinen, niin ei sitä osaa varoa noiden poliisien kieroilua, että näin on. Että se on, rehellisen ihminen ongelma on se, että se on rehellinen, koska poliisit valehtelee sulle ja rehellisenä ihmisenä kerrot niin kuin asia on, niin äkkiä oletkin syytetty sitten ja pääsyyllinen. Niin epäilyllä ja pakko puhua totta, syyllisyysnäyttö syyttäjälle, joo. Mitäs te olette siinä mieltä, että rehellinen ihminen on kuulustelussa, se on niin kuin oikeussuojaton niin sanotusti. Kun poliisi valehtelee, mutta rehellinen yrittää kertoa asiat rehellisesti, niin se vaikuttaa hyvinkin syylliseltä. Jaana kävi aamulla Nesteellä tupakaostossa, en uskalta ajaa Inva-paikalle, kun oli poliisit tankkaa. No minkä helvetin takia sä ajaisit Inva-paikalle? Mä en ikinä aja Inva-paikalle. Mä ajan mieluummin vähän kauemmaksi, koska pitää miettiä, jos sieltä tulee ihminen, joka tarvitsee sitä Inva-paikkaa, niin kyllä meidän täytyy sen verran kunnioittaa noita invaliidejakin. Nuorempana ehkä, no en mä tiedä, en mä oikein ajanut Inva-paikalle nuorempanakaan. Vaikka ei ole parkkipaikkaa, niin mä ajan pois. Mä oon huomannut sen, kun mä menen kauppaan, niin mä jätän auton aina yleensä jonnekin kauaksi. Siniläkkä kuulostaa sen kommentoi aina oikein vastaus, kyllä. Ai, Pulkkinen, porilainen tapari, rikollinen. Kerppänen saat Jaana häpeä, jos saat aihetta Inva-paikalle. Jaana sanoi, että kun kaikki paikat oli varattu, sitten täytyy viedä kauemmaksi auto. Eli jos mä menen esimerkiksi kaupan parkkipaikalle, niin mä ajan aina sinne perälle ja kävelen. Mä ajattelen sen sillä tavalla, että kun mä ajan autolla, mä kävelen kauempaa tonne paikkaan, niin tulee samalla kuntoilu ylimääräistä aina. Mä oon sitä mieltä kyllä, mutta nämä on mielipiteitä ja monesti on sillä tavalla, kun jätät siihen johonkin oven lähistölle auton, niin siihen tulee viereen sitten jotain isoja autoja, sitten joudut sinne ahtautumaan sinne autoon, mutta nyt se ei ole pelastanut kesälläkään. Mulla on auto siis ollut sillä tavalla, että tämä on liikekeskus tässä, sitten siinä on parkkipaikka näin, tievälissä, toisella puolella on lisää parkkina-alueita ja mä oon sinne ajanut hymyssä sinne taakse ja pysäköinyt auton siihen ja tila on ollut, ei ollut juuri yhtään autoa ollut siinä paikalla. Niin sitten mä menen käymään kaupassa, niin molemmin puolin, toisen puolen auto on iso pakettiauto ja toisella puolella asuntoauto tai kuorma-auto. Ja viimeksi oli tämmöinen tapahtuma. Mietin vaan, että eikö noillakaan jumalauta mitään muuta paikkaa ollut kuin mun auton vierestä. Eli siis iso parkkipaikka tyhjä
Ja sitten mä ajoin semmoisen, ettei pitäisi niinku... Nyt, joo, tosin mä en huomioinut sitä, että kun siinä isolla alueella oli semmoinen tiekulki täältä sivusta, jos mä olisin ollut ovella, niin mä olisin siihen viereen parkkeerannut, sitten olisi vaan toiselle puolelle voinut tulla. Mutta mä ajoin silleen niin kuin väljästi siihen paikalle niin molemmin puoli oli sitten tukittu mun auton lähtö. Ja kyllä mä mietin tossakin, että toi ei ole vahinkoa voi olla, että ehkä sitä haluttiin tehdä kiusaa tämmöiselle vähäpäästöiselle autolle. Kerppinen saa tupakausta raskauttava asiahaara lisäksi. Syntiä tehdä, joo. Eli Kerppeni antoi Jaanalle vielä raskauttavan asianhaaran, kun on tupakkaa ostamassa. Jaana sanoi, että meillä on Nesteellä aamulla kaikki vanhat ukot palaveeraamassa. No se on se äijäparlamentti, niitä on pitkin Suomea. Alajärven APC:llä muuten on aika vilkasto parlamentti, se on koko päivän siinä. Mä en tiedä, onko niillä jotkut vuoronumerot, ne istuu niissä samoissa pöydissä, niin yksi kun lähtee, niin toinen tulee. Käykääpä joskus Alajärven APC:lle, niin menette ovesta sisään, niin heti siinä vasemmalla on niitä pöytiä, niin siellä äijäparlamentti on aamustiltaa, että se on kyllä pitkä parlamentti. Kaatio sinilakki, niiden pitää päästä nopeasti karkuun, jos vartija lähtee perään. Ai sä meinaat noita Pekka, sä oot vanhat ukot, Jaana niin nuori. Niin, Jaanahan vielä työikäinen. Ei ole muuten semmoisia, Jaana, semmoisia mummoparlamentteja oikeastaan noissa huoltoasemilla. Mä en tiedä missä, jossain on mummot pitää niitä, mutta ei ne huoltoasemilla kyllä ole. Onko niillä sitten näitä tupperware-kutsuja vai mitä nämä mummot pitää, mutta äijäparlamentit on huoltoasemilla ja se on kyllä ihan hyvä. Ja ne on tiukat säännöt, että se ihan joka ukko pääse siihen istumaan, että pitää jollain tavalla olla jonkun tuttu. Sinilakki sanoi, että tuo parkkijuttu on aika erikoinen itsellekään. Usein olen miettinyt, että ehkä johtuu siitä, että autovero on helpompi parkkeita, kun tyhjä ruutu on niin huonon näköistä. Niin voi olla, en mä tiedä mikä, joo. Toi on kyllä mielenkiintoinen juttu, että mikä se vetää sitten sen yhden auton viereen. Tämä on aika yleistä ja useasti sattuvaa. Jaana sanoo, että Kerppeni voi vetää sen yhden päähänsä. Ai saatana, täällähän on. Mutta nyt ei ole aamukiukkuu, kun meillä on päivälähetys. Eemi sanoo, että Jaana on nuori ja minä olen vanhus. Kerppeni tykkää äijäparlamenttikulttuurista. Pekka Vesala sanoi, että pitää vanhat tukot istua niin kauan, kun vanhat takat pakkeloi. Niin, ja toihan on miehen sielulle tärkeää, jos on niin kuin molemmat on eläkeiässä ja kotosalla, niin se akkahan teettää koko ajan jotain hommaa, että meet siihen sohvalle ja saat hyvän asennon, niin heti on pyykit kuivaamaan ja vettä hakemaan tai jotain muuta. Katon rännekin taitaa vähän vuotaa ja niin edespäin. Mutta kun menee tuosta, mä lähden vähän asioille ja menee istumaan äijäparlamenttiin, siellä saa rauhassa istua. Ei tarvitse astioita viedä, jos ei halua, että noi henkilökunta vie ne jossain vaiheessa. Pekka on 71. Onko Pekka käynyt äijän parlamentissa istumassa? Kyllähän siellä Kotkassakin joku äijäparlamentti on väkisinkin. Sinilläkin sanoo, että monesti parkkisojen tyhjä, niin ihan kylki on pakko ja se ainoan auton viereen. Joskus jopa niin, että pitää olla taituri, että ulos päässyt autosta. Se on totta, se on kyllä ihmeellistä. Mä oon ihmetellyt kyllä samaa. Ja mä yleensä jätän aina kauaksi sen auton, niin en tiedä mikä siinä vietti on. Onko se lauma vietti sitten, kun nähdään, että täällä on yksi, niin täällä tapahtuu jotain, niin mennään siihen viereen. En tiedä. Mutta joo, se on yksi tapa, että jos se kulkureitti menee näin, niin jättää siihen kulkureitan laitaan. Siihen ei pääse toiselle puolelle kukaan. Sitten laittaa vielä, kääntää sieltä vaan oviaukkoa sinne päin, niin se on ainut tapa selvitä näistä
viereen parkkeeraajista. Pekka Vesala on käynyt äijäparlamentissa ja Kerppinen sanoi, ja siellä parlamentissa olet jotain kotona olet vain tiellä. Niin on muuten, se on totta. Äijäparlamentissa sun mielipiteitä jopa kuunnellaan. Kotonahan niitä ei kuunnella, se vaan käskytetään. Naiset on siinä mielessä ovelia, ne on kuuntelivia, mutta ei ne oikeasti kuuntele. Kun ne saa päähänsä jonkun asian, niin ne vetää sen läpi vaikka väkisin ja ne vaan niin kuin ei välillä, ne on hiljaa vai ne sano mitään ja sitten ne painostaa taas, kun on seuraava tilaisuus. Naiset on aikamoisia painostajia. Äijä parlamentissa voi vetää henkeä. Siellä ei kukaan painosta. Tai oletan ainakin. En ole kyllä käynyt äijä parlamentissa. Niitähän on ollut aikoinaan työpaikalla, oli vähän vastaavia. Sinilakki sanoi, että onko se vain kiusantekoa vai onko tosiaan hahmotusvaikeuksia? No tuo kiusanteko tuntuisi vähän oudolta. Mä luulen, että se on siinä, kun on tyhjä parkkipaikka ja siinä on joku parkkeera, niin se vetää puoleensa, kun siellä on jo joku. Tyhjä parkkipaikka ei vedä kuin meitä, jotka haluamme väljästi parkkeerata, mutta sitten kun joku näkee, tai tonnekin voi jättää, niin sitten ne tuuppaa siihen viereen, että muillekin jää tilaa. Näin se voi olla. Mutta se on kyllä aika yleistä. Pekka Vesalle sanoi, että eikö tämäkin ole parlamentti. No joo, omalla tavallaan ehkä näin, mutta täällä on naisia paljon paikalla. Ja lisäksi tässä on se, että mähän olen tässä koko ajan äänessä, kun tämä ei ole multilive. Niin siinä on vähän ero, että tämä on vähän semmoinen, niin ei tämä voi verrata, kun äijäparlamentissa jokainen voi puhua ja muuta, mutta tässä voi vaan kirjoittaa, että se vähän ei se ihan sama asia kuitenkaan. Mutta tietyllä tavalla sinne päin joo, mutta ei tämä kyllä ole sama asia. Yleensä noissa äijäparlamentissa ei ole niin sanottua puheenjohtajaa, vaan siellä jokainen puhuu vuorolla. Jotkut puhuu vähemmän, jotkut enemmän ja vähemmän. Sinilakilla on uusi auto, niin mieluusti jätän kauemmaksi muista autoista aina siihen viereen. Sitten tupsattaa joku, jolla oli tarve ajaa kiinni kylkiin. Se on totta. Mulla kävi tuossa Lidlin parkkipaikalla C-Mersulla, niin mä jätin sen väljästi. Ja menin kauppaan, niin sitten mä tulin takaisin, niin etupeili oli kääntynyt. Eli joku oli siitä välistä pitänyt sitten kävellä. Siinä oli toinen auto, niin siitä välistä käveli ja törmännyt peiliin. Eli näitäkin sattuu. Mun mielestä noissa autoissa, mitkä on kääntyvät peilit, vaikka mä pidin sitä aikoinaan typeränä, että eihän toi voi toimia, mitä järkeä tuossa on. Nyt mä ymmärrän, mitä järkeä se on, kun parkkipaikalle jätät auton, niin jollain on pakko miele kävellä siitä välistä, eikä ne osaa sitten vetää mahansa tai persettään sisään ja ne kävelee sitä peiliin päin. Niin omalla tavalla se kääntyvä peili estää tämän, että mä en tiedä, toikin on niin yleistä kanssa, että mikä hemmetin pakko, jos se näkee, että on kapea väli, niin siitä menee niin, että peilit paukkuu. Ei tuossa ole mitään järkeä. Onko tämä ihminen vaan niin apina nykyisin vai mistä se johtuu? Ja tästä ei Katja voi ulkomaalaisia syyttää, että on ihan nämä kantaväestö tätä, varsinkin naiset. Tässäkin on muuten naisryhmät selkeästi. Naisilla on se, kun ne on parkkipaikalla, niillä on joku pakko meillä, kun ei mahu siitä välistä ja silti ängetään ja peilit vaan paukkuu. Että mä en ole ainakaan huomannut sitä kertaakaan, että varmaan ne miehetkin tekee sitä, mutta naiset pääsääntöisesti. Eli en tiedä mikä siinä on. Kerppeensä tilanpuute nykyään syy ei pystytä tekemään suuria parkkiruutuja. En mä usko siihenkään kyllä. Aina nuo parkkiruutut on ollut suhkot pieniä ja hyvin ne on toiminut entisaikaan. Kerppinen sanoi, että jos tehtäisiin vinoittain, olisi tuleminen ja lähteminen helpompaa. No joo, se riippuu vähän paikasta tietysti. Mutta sekään ei estä sitten vinopaikkaa, kun on, niin sitten se auto jätetään vinoon. Eli vinopaikalle viedään 2 paikkaa sitten. Nämä on ihminen vaikea oli. Sinilakki sanoi, että joo, nämä autojen välissä sukkuloivat random kävelijät on toinen mysteeri. Välillä ihan itse autossa ja nihkeästä välistä kylkiä ja laate on pakko tussutella kassien kanssa. Joo, peilit paukkuu ja
varmaan se kun on paikalla, niin ei osu silloin peileihin, mutta heti kun on silmä välttää, niin siellä on peili vinossa, että tämä on kyllä ihmeellistä. Mutta onko se vaan, että ei ole peiliin katsottu, kun on lähdetty kauppaan, ei muista, että on vähän massaa tullut. Emeli sanoi Jaanalle huomenta ja Von Hana sanoi, että naiset ei muista, että tullut 20 kiloa lisää. Joo, just näin sanoin äsken, että just Von Hana teki saman oivalluksen. Kerppeni sanoi, ei kai se silloinkaan osuisi viivojen väliin. Ei osuisi Kerppeni, jos on vinoparkki, niin sitten väännetään siihen, sitten viedään 2 parkkia. Eli ei se auta. Pekka Vesa, että onko autoille ihmiset stressi, itsellä ei ole ajokorttia. No kyllä mä sanoisin, että pääsääntöisesti se ei ole stressi. Mutta mä kerron teille, miten, jos on autoilustressiä, niin miten siitä pääsee eroon. Kyllä mä muistan itsekin, kun nuorempana jo autolla, niin tuli joskus reagoituu jonkun toisen liikennevirheisiin, ja joskus on jopa näyttänyt Helsingissä ajaessani keskisormea ja niin edespäin, mutta siitä on kyllä aikaa. Mutta hei, mä tein semmoisen oivalluksen, Pekka, ja tämä sopii moneen muuhunkin asiaan. Niin, tämä sopii, Pekka, jopa näihin aamulähetyksiin. Mutta mä totesin tuossa, kun mä ajoin autolla, mä totesin, että muut vaan on niin paljon huonompia autoilijoita, että turhaan mä hermostun ja hypin autossa, kun joku ajaa väärin, koska ei se vaan osaa ajaa. Eli enhän mä ole mikään konsultti enkä liikenneajo-opettaja, niin mun täytyy tyytyä siihen, että kaikki ei vaan osaa ajaa. Eli se on yksinkertaisesti, se muuten hermot loppu siihen hermostuminen. Emelikin ajaa siellä kaahaa pitkin Poria menemään, joku ajaa sun eteen, niin toteat vaan, että toi ei näköjään osannut ajaa tuossa tilanteessa. Niin ei mitään ressiä eikä hermon menetystä. Ja se liittyy tähän aamulähetyksiin, Pekka, jos tässä menee sullakin välillä hermo, niin muistat vaan, että runnari ei osaa vetää näitä lähetyksiä. Eli ei ole mitään syytä ressata. Ei tiedetä eikä osata. Sinne, ei kun se peili on kotona sellainen hoikisto, niin ei oikein hahmoteta omia ulkomittoja. Vuonna sanoi, mutta mahut Emeli autojen välistä. Niin toistaiseksi, joo. Joo, siinä voi Emelikin käydä niin kuin Pekka Poudalle, että roppa kehittyy vain yhdestä kohdasta. Se on, kun ikää tulee yksi mahdollisuus aina. Ja silloinhan siinä on peilit vaarassa. Emelikin on sen verran, taitaa olla 180 pitkä, niin se maha osuu suoraan peiliin, kun Emeli painaa välistä menemään. Kyllä. ...38 paikalla, äsken oli 41. Muistakaa yläpeukut lähetyksiin, se on aina tämmöisessä... No tämä nyt ei ole aamulähetys, mutta melkein aamulähetys niin kohdillaan. Tänään tosiaan 100 ja ukkonen paukkuu, niin tänään oli hyvä laittaa tästä tämmöinen höpöttelylähetys. Ja nyt ei juuri kyllä taida tulla vettä, mutta... Pitäisi taas tehdä muutama ajeluvideo tuossa joku päivä, mutta ne on vähän semmoisia, että vaatii se inspiraatio. Tuossa muuten tein semmoisen päätöksen, mä aina teen tämmöisiä päätöksiä, mitkä kestää sen ajan, kun kestää. Niin mä oon lopettanut tuon leivän syömisen, että mä oon siirtynyt tuommoisesta normileivästä niin näkkileipään. Niin mä oon huomannut, vatsavaivat väheni heti, että eihän tuommoista ruisleipää pysty syömään. Että se on semmoista pärinää, kun syö ruisleipää, että ei siinä ole mitään tolkkua. Mä en pysty sitä enää vaan syömään. Kauheita 5 minuutin pieruja tulee, kun syö ruisleipää, niin ei pysty syömään. Jokuhan voi tykätäkin piereskelystä, mutta mä en, mä en pysty syömään. Se on vaan uskottava. Käy mahaan pirusti.
Pekka Vesanen, että runnareilla valita, vettä tarvitaan. En mä valita, tämä ei ole valitus. Mä en ole tänään oikeastaan valittanut mistään, että tämä on vaan tämmöistä höpöttelyä. Ja en mä valittanut tuossa ruisleivästäkin, jos joku tykkää piereskellä, niin ei muuta kuin hiivaleipää naama. Mä oon kokeillut hiivatonta ruisleipää, sama vaikutus. Ja nyt tietysti maailmahan ei ole täydellinen. Aki, tykkäätkö hapankorpuista? Kyllä mä joskus niitä on syönyt, mutta en mä nyt erityisesti tykkääkään. Että jos panee hapankorpun päälle hyvää juustoa ja sitten on teetä, niin kyllä se menettelee, mutta ei se nyt semmoinen, että mitä himoa tulisi. Mutta näkkileivät on ihan ok. Eli nämä ei käy siltä vaan maahan, mutta ruisleipä kyllä käy, että se on. Ruisleivässäkin on se paha vika, kun jos sä ostat tuoreen ruisleivän, niin sehän tulee vedettyä naamaan melkein samalta istumalta, että se on vaan näin. Vaikka miten ajattelisin, että ei tätä voi näin paljon syödä, niin se on vaan. Ja mä en tiedä, onko se pelkkä ruis, koska voi se olla kyllä. Mä ostin tuommoista kotikaljaa tuossa nyt ja ai niin, siinä on muuten 1% alkoholia, kun mä en ota alkoholia, mutta ei toi 1% mä en nyt pidä pahana. Se on vähän kuin noissa ruokapaikossakin juosta kotikaljaa, niin kyllä se 1% yleensä on, mutta enhän mä ole absoluuttisesti, mä en vaan juo alkoholia. Mutta tuo kotikalja tietysti 1%, niin siinähän se on tietysti ohraa ja mallasta ja muuta, niin mun mielestä se ei käy nyt niin mahaan, mutta nyt mä en ole uskaltanut sitä juoda. Mä uskaltanut ostaa, mutta ei juoda. Kerppinen, että siitä ei tuomita vielä. Uniperho sanoo, mutta se tuori ruisleipä vai hyvä, antaa paukkua vaan. Niin. Mutta en mä tiedä, en mä erityisesti nauti kyllä piereskelystä, niin mä oon huomannut nyt, kun mä oon jättänyt ruisleivän pois ja kaiken muunkin leivän, niin ei yhtään pierua tule kyllä. Nyt tulee vaan näitä aivopieruja enää. Eikä se, Kerppesä, se on perinnejuoma, niinhän se on, joo. Se on ihan hyvä tuommoinen kotikalja, missä ei ole sitä alkoholia kummemmin. Se on ihan ok. Janojuomana kylmänä, niin sitähän juotiin entisaikoin heinätöissä, niin oli semmoinen maitohinkki, missä oli sitä, tai sitten jollain oli rikkaammissa perheessä oli tonkka. Niin sieltä kylmää kotikaljaa annettiin heinätyöläiselle. Ja sitten tietysti on näitä, jotka on alkoholiorientoituneet, niillehän tuotiin sahtia, mutta ei ainakaan mulla on muistikuva, että olisi ikinä sahtia ollut heinätöissä. Että kyllä se kotikaljaa oli. Mä en kyllä pentuna erityisesti tykännyt tuosta, mutta kyllä mä nykyisin pystyn silloin tälle lasillisen juomaan. Mitä Emeli sanoi tänään 2. päivä, niin mullahan tulee 4. päivä, niin 3 kuukautta siitä, kun olen viimeksi ottanut alkoholia. Eli pääsiäisenä tuli otettua pikkasen. Mutta sen jälkeen mä mietin, että en mä oikeastaan tarvitse alkoholia mihinkään, niin en ole sen jälkeen ottanut alkoholia. Eli 3 kuukautta on kohta sitäkin mennyt. Kyllä tämä aika menee vaan nopeasti. Eikä ollut kaipuuta, ei ole kyllä tehnyt yhtään mieltä. Se on vaan sama kuin monissa näissä asioissa, kun me mietitään, kun tulee niin ohimenne osta. Joku ostaa se saunakaljan ja sekin on vähän semmoinen juttu, että tekeekö sitä aina edes mieli. Mitäs te olette mieltä, jos tottuu siihen, että on sauna ja kalja, niin onko se niin, että sitä saunakaljaa tekee aina mieli, vai tuleeko siinä joskus sellainen, että nyt on sauna, niin pitää ottaa se saunakalja? Mitäs teillä on? Mä en ole sinänsä ollut, mullahan ei ollut mitään tämmöistä saunakaljakulttuuriikaan, eli sauna saunana ja kalja kaljana. Mutta nämä on näitä, jokainen on yksilö ja tekee eri tavoin. Kerppinen sanoi, että mulla vähän sama pääsiäislomalla tuli otettua, mutta vain vähän. Joo, mulla on ollut, siis mä olen ottanut tänä vuonnakin tosi muutaman kerran vaan, eli jollain tavalla ei ole vaan niin kuin huvittanut ottaa. Onhan se aina, kun ottaa sen
alkoholikylvyn, niin se tarkoittaa, että siinä menee seuraavat päivät hukkaan ja sitten on huono olo ja kaikkea muuta. Että kyllä sillä on iso vaikutus. Vai vanhaan sanoo, että Eemeli meripäiville vetää 4 päivän kuuri. Ai niin, siellä on meripäivät taas kohta. Kyllä tämä, josta me edellisesti päästiin. Eemeli on viimeksi juonut humalan uutena vuotena. Nämä joutuu Eemeli kohta absinttitehtaat lopettamaan, kun sä et juo absinttia enää tunnollisesti. Aki Suuri sanoo, että on ihmisen pakko kuvitelmia, niin kuin tupakki kahvin jälkeen maistuu helvetin hyvältä. Tai joo, näin on, joo. Kerppelellä oli ensimmäinen juhannus, kun oli 0 linjalle, ei jäänyt traumoja. Niin. Eemi, sä oot hyvä runnari, kun olet pysynyt ilman 3 kuukautta pitkä aika. En mä nyt näin Eemeli sano, että pysynyt ilman, kun ei mun ole tehnyt mieli. Se on niin kuin, mä just sanoin, että jollekin kun on saunakaljat, niin pistetään saunaan, niin pitää ottaa kalja, vaikka ei tekiskään mieli. Niin mun ei ole tehnyt alkoholin mieli, että mä sinä saattaa olla mikään, niin kuin, ei voi sanoa, että oot pysynyt, kun enhän nyt väkisin ala viinaa ottaa tai alkoholia. Ottaako Eemeli niin kuin väkisin alkoholia? Eikö toi tarkoita sitä, jos sä sanot pystynyt olemaan ilman, niin sehän tarkoittaa, että jos ei tee mieli, niin ottaa väkisin. Eli en ole kyllä niin en ole millään tavalla pysynyt ilman, vaan ei mun ole tehnyt mieli. Tämä on niin kuin väärä sanamuoto, Eemeli. Koitais vähän nyt skarpat. Pekka Vesa, että alkoholisti asia, joka on mukaan raitistunut, pysyy joka päivä siitä. Miksi? Niin mä en tiedä kyllä asiaa. Että en osaa sanoa. Mä en ole alkoholisti koskaan ollut, niin mä en osaa tuohon sanoa. Miksi hän puhuu siitä, jos hän lopettaa? En tiedä. Muistuttaako hän itselleen, että se ei ole hyväksi? En tiedä. Tuohon en osaa kyllä Pekka vastata. Onko Pekalla vastaus siihen? Kerppenin sana ei täällä ole tällä hetkellä alkoholista. En mäkään usko kyllä, että kanavalla on niitä kovinkaan monta. Joku saattaa olla ja toivotaan kestämistä ja niin edespäin. Mutta mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Mä en ole siis Pekka raitistunut. Mä en ole semmoista, mä en ole sille alkoholisti ollut, niin mä en ole raitistunutkaan. Mutta mun ei tee mieli, että tämä on vähän semmoinen vähän ruisleivästä mä jättäydyin eroon, kun se pierrettää. Siitä oli selkeää haittaa mulle. Mä en tykännyt siitä. Mialla on alkoholismia, olet menossa katkolle. No niin, se on hyvä. Petri Hollola, päivää täällä ollaan raittiina. Niin. Joo, mä en ole missään tapauksessa lopettanut alkoholin käyttöä tai raitistunut. Mä en vaan halunnut juoda, kun et tehnyt mieli. Mia on hakenut katkolle. No pääseekö se sinne katkolle nyt sitten? Mun mielestä tuo katkokin on semmoinen, että jos joku kokee, että on alkoholismi niin paha, että pääsee tai menee katkolle, sinne pitäisi päästä heti eikä 15 päivä. Mä oon sitä mieltä kyllä. Eli tuossa jos hakeutuu katkolle, niin no mitäs Mia sen jälkeen, kun sä niin sanotusti sait tiedon, että pääset katkolle vai pääsikö se katkolle, niin ootko se sen jälkeen käyttänyt alkoholia? Todennäköisesti olet. Eli tämähän tämä on, jos niin pääsee hakeutuu katkolle tai pääsee, niin sitä alkoholia ei lopeteta siinä välissä tietenkään. Koska mä en tiedä, jos sä pystyt pitämään katkon ennen katkoa, niin silloinhan sä et tarvitse katkoa. Tämä on vähän semmoista outoa logiikkaa. Aki sanoi, että mulla on jalkapalloriippuvuus, mikä hoidoksi. Se ei tarvi hoitoa kyllä. Nyt vielä kun olet tässä tilanteessa, niin tilaat pikaisesti Ronaldon paidan ja huivin ja valokuvan tässä tilanteessa. Suosittelen. Mutta saa nähdä sitten, miten seuraava peli menee. Että no onhan sulla sitten ainakin makkaraa varten sytytystarvikkeita.
Mia on jonossa katkolle. Siis sä et ole saanut paikkaa vai vieläkin? Petesat K-kaupalla olisi kyllä makkarat tarjoat kello 11-18 ja kakkukaffeet pitää lähteä käymään, se tie vaikka ratkeaa sitten. Eikä me Pete kuitenkaan laiteta kakkukahvin syyksi. Makkara ja makkara. Siinähän voi muuten siinä makkarassa olla jotain kihtiä haittaavaa tai kermassa ja niin edespäin. Et ehkä se sitten on ihan hyvä hoitaa sen jälkeen. Mia haluaa paremman elämän. Se on ihan järkevää. Kyllä ei toi pelkästään alkoholi on elämässä tärkeää, niin se on hankala elämä ja siitä on vaikea päästä eroon. Siitä on vaikea päästä eroon, että jos sitä vuosikaudet harrastaa. Koska me tiedämme, että mä just tuossa, eilen oli puhetta, kun oli tuli ohjelma tuosta Danista ja Armista. Ja Armihan oli siis, se oli suurin piirtein meikäläisen ikäluokkaa. Ja sen aikojen, no mun mielestä se on parhaan näköinen missi, mitä on Suomessa ollut, mutta tämä on tietysti makuasia. Mutta kuitenkin hänellekin tuli tämä alkoholiongelma ja vähän yli 40-vuotiaana kuoli. Että jos käyttää sitä alkoholia paljon, tuo 4-50 väli on aika hankala pysyä hengissä. Että varsinkin naisille se on raskas, mutta on se miehillekin. Meillä on paljon muusikkoja, jotka on ryypännyt kanssa koko ikäisen, niin vähän yli 40, niin se on lähdön aika sitten. Eli muusikothan vetää sen elämänsä kyllä aika rajusti. Ei tietysti toki kaikki. Ai Petri Houralle uusi kauppias tarjoaa 31-vuotis jutteli sille, että tällä alkuun oikein mukavallinen miehen alku oli. No ei mitään muuta Pete, juoksukaljat sitten vaan, niin tutustut paremmin tämän kauppiaan muihinkin puoliin. Mä otan tuossa vähän mä nyt toista kahvia jaksa keittää. Mitä ukko lähti kuvasta? Mites tässä ei nyt näy? Ai kun tää on myöhässä tästä. No niin. Mia sanoi, että hänellä on ollut kauan alkoholismia. Katja sanoi, että sitten pitää vaihtaa haitallinen kaveripiiri kokonaan, jos ei muu auta, niin asunpaikka. Näin se on, että se vaatii senkin. Katja sanoi, että sitten pitää vaihtaa haitallinen kaveri. Niin. Kerppelen saata osa Löydal, Anna-Liisa Tilus, Suomi, Mia Miinala, Heli Pirhonen. Vetesant heti juoksukaljat, jäisin kiinni, niin on se vertas reippaan oloinen ja 2 metrin. Pekka Vesala kyselee taas, mikä saa runnarin tekemään livejä, itserakkaus. No nyt sä oot kyllä Pekka taas niin metsässä, kun sä voit olla. Eli jos mä olisin itserakas, niin mä en tekisi näitä videoita. Että mä tässä näe mitään itserakkautta. Mutta tietysti mä oon tämmöinen komea nuori mies, että tietysti siinä mielessä, mutta en mä nyt tiedä, miten se liittyisi itserakkauteen. Mutta Pekka Vesala, mikä sut saa kirjoitteleen tänne? Onko siinä kyse itserakkaudesta ja huomion hausta? Eli haet huomioita kirjoittamalla tänne, sekö se on? Mutta en mä logiikkaa ymmärrä, mutta mä katson päivämäärää tässä. 5.11. eli nyt juodaan tämmöistä Freccia vaniljaa. Pekka on vähän semmoinen pikku kateellinen ukkeli ja se
Vähän katkeralta vaikuttaa, mutta emme nyt tuomitse tietysti. Hänellä on varmasti omia murheitaan elämässä, niin sit sitä puretaan täällä kanavalla. Mutta sanotaan sulle, Pekka, näin ihan rehellisesti sanottuna. Eli kyllä mullakin omat murheeni elämässä on, mutta mä en nyt niitä toitota sillä tavalla, kun ei ne oikeastaan kuulu kellekään. Et kyllä tässä omia murheitakin on, että ei tämä nyt kaikki ole niin auvoista, mutta en mä nyt jaksa niistä. Mun mielestä positiivisuudella pääsee aina pitemmälle. Pete sanot päivää myös Katjalle. Niin ja minkä takia sä kirjoitit isolla? Sä halusit erikoishuomiota ilmeisesti, mutta tämmöistä tää. Kerpes, että onko Pekka sanonut liikaa aurinko? Mä en tiedä, onko tuo Kotkassa paistanut aurinko, eikö se ei satanut vettä. Mutta jos siellä on tullut veden mukana kusta vähän lirahtanut maahan, voihan se olla. Vaikea sanoa, kun en ole paikkakuntalaisia. Vekan mielestä on hauska kirjoita, ei pahalla. Niin, no en mä sitä tiedä pahalla tai hyvällä, mutta kyllähän tuossa pieni katkeruus paistaa mun mielestä, mutta en mä tuomitse, eikä se mua haittaa. Jos on semmoista, niin on. Mutta mä kysyn teille siis ihan asiallisen kysymyksen nyt. Onko Petri Hourulla valppaana nyt asialliseen kysymykseen ja yrittäkää vastata jotain. Uniper sanoo, että livet on hauskaa ajanvie. Niin, tämä on tämmöistä höpöttelyä, vähän niin kuin äijäparlamentti, vaikka ei varsinaisesti se ole kuitenkaan. Mutta mulla on nyt teille kysymys. Pete on valppaa, Pete aina valppaa. No niin, kysymys kuuluu näin. Esimerkiksi kun tänään sataa, eli toi vesisade, jos mietitään, että tänään vesisadealue kulkee vaikka, lähtee Turusta ja menee vaikka tuonne Kajaaniin. Ja se on semmoinen rankka sade, että koko ajan sataa tosi paljon siinä sadepilvessä. Niin sadepilvi kulkee Turusta ja voi mennä vaikka vähän hitaasti ja menee päivän aikana tuonne Kajaaniin ja koko ajan sataa vettä, kun saavista kaatain. Niin kysymys kuuluu teille, että miten se vesi riittää tuolla pilvessä. Ja vastatkaa siltä vaan, miltä itse tuntuu. Katsotaan, kuka osuu lähemmäksi. Ja älkää googlettako. Pete sanoi, että Perämerellä paistaa aurinko, mutta sitä mä en kysynyt, Pete, vaan minkä takia tuossa pilvessä riittää toi vesi niin, ettei se lopu tuosta pilvestä se vesi. Miten se riittää siihen? Miltä se tuntuu, Pete? Miten se voi riittää pilvessä? Pekka Vesat, kiitos palautteesta. No en tiedä, oliko se mikään palaute. Se ei niitä kannata sen isommin räknätä. Että tässä vaan höpötellään, Pekka. Että tämä on tämmöistä tyhjänpäiväistä höpöttelyä vaan. Ei ole elämää suurempaa. Katja sanoi, että siellä on iso pilvi tai monia päiviä. Niin, mutta miten se vesi riittää siellä? Kuinka iso se pilvi on, että se vesi riittää, vai mitä Katja tarkoittaa? Eli iso pilvialuekin, miten se vesi riittää? Jos mietit, että se voi sataa niin paljon, että jossain Keravalla auto ei pääse sillä alta, kun tulee niin paljon, niin miten se vesi riittää siellä? Niin kyllä me tiedetään, miten vesi kerääntyy pilviin, mutta miten se vonhana riittää siellä pilvessä? Jos mietitte, että Turusta Kajaaniin sataa koko ajan. Pete sanoo, että kai se johonkin kylmän ja lämpimän kohtaamista johtuu pilveet kerrotaan, että lisää ja silleen en tiedä. Joo. No Pete sä oot Pete omalla tavallaan niin kuin, asian ytimessä, mutta et ihan ole kuitenkaan.
Se on kyllä aika mielenkiintoinen juttu, kun miettii sitä, että tämä maapallo kun on tämmöinen, niin kyllä tässä on ihmeellisiä juttuja. Vaikka miettii tuommoista vesisadetta, mikä ei sinänsä tunnu kovin kummoselta, niin mutta kun mietitte, että se sataa samasta pilvestä, voi sataa Turusta Kajaaniin mukisematta ja koko matkalla tulee vettä ihan reippaasti, niin kyllä nyt jokainen ymmärtää, jos tuolla on taivaalla vaikka semmoinen 30 kilometriä leveä pilvi, niin se vesimäärä, mikä sieltä tulee, niin eihän se millään voi riittää koko matkaa. Joku juttuhan siinä on tietysti. Vai onko siellä, Katja, niin paljon vettä sitten, että riittää vähän naapurin puolellekin? Oh. Mutta Pete sentään yritti vastausta ja Katja, että ihan hyvä. Ja von Hana. Kyllä sitä joskus miettii, kun näitä maapallon juttujakin, että kun mäkin olen sitä mieltä, että nämä on kehittynyt aikojen saatossa ja tämmöisiä kun miettii, niin tuntuu, että ei ne voi sattumalta kehittyä, mutta voihan ne kehittyä. Ja me ollaan tultu tänne vaan sattumalta ja niin edespäin. Mutta no mä kerron, mistä se johtuu, kun ne tuli niin vähän vastauksia. Nämä on ihan tämmöisiä, mua itse kiinnostaa tämmöiset määrätyt asiat. Pete sanoo niin, ja paikallinen kaatosade esimerkiksi saattaa vuorokauden pari putkeen. Joo, kyllä, Pete, näin, kyllä. Ja sehän johtuu siitä tämä asia, kun meillähän niin kun täältä maasta nousee kosteutta ja se menee pilviin ja se muodostaa sitten vesipisaroita ja niitä kun tarpeeksi on, niin ne menevät yhteen ja satavat alas. Mutta sillä hetkellä, kun vesi rupeaa satamaan maahan ja sataakin maahan, se tulee maahan, niin se tekee uutta vesihoiryä, mikä taas nousee pilviin ja tekee uutta vettä. Eli se on tämä pilvi ja vesisade, se muodostaa itse lisää vettä. Eli se on niin kuin tämmöinen pyörivä liike. Ja tietysti siitä aina osa menee jonnekin muualle ja jossain vaiheessa se lakkaa, mutta tämmöisellä alueella, kun se menee, niin se menee niin suoraan sitten takaisin sinne pilveen. Eli se menee vetenä sataa alas. Ja maasta nousee taas uutena vesihöyrynä ylös ja tekee uutta sadetta. Et se on niinku aika tämmöinen, niinku, jos se olisi pullossa, niin sehän ei loppuisi koskaan, mutta sehän ei ole pullossa. Eli tämä se oli. Ei siellä pilvessä ole miljardeja litroja vettä satamassa. Pete sanoi, että tätähän minä jo yritin eka vastauksessa selittää, mutta en ole osannut. Joo, mä sanoin, että sä oot aika lähellä, mutta et ihan ole. Joo, eli vesisade itsessään tekee lisää vettä, eli tämä on mielenkiintoinen juttu. Mutta onhan se joskus tuntunut ihmeelliseltä, miten helvetti sitä. Onhan sä oot aika korni. Eikö se ole aika mielenkiintoinen juttu käytännössä kuitenkin, että Pekka sanoi, että vesi ei miksikään muutu. Tietty määrä vettä on, dinosaurukset joi samaa vettä. Niin, no joo, käytännössä vesihän muodostuu aina uudestaan tietysti pilvessä vesihöyrystä. Mutta käytännössähän Pekka Vesala, me juodaan päivittäin kaikki eläimien jätöksiä. Että käytännössä nekin monet ne nousee tuonne vesihöyrynä. Tehän huomaatteko pakkasella, kun käy hankeen tekemässä puumerkin, niin siitähän nousee vesihöyry ylös. Ja samanlaisen nousee kesälläkin, eli periaatteessa me juomme taivaasta tai vettä ja niin edespäin. Niin tämä nestehän kiertää niin käytännössä pilvien kautta sitten. Mutta joo, vesihän omalla tavallaan tietysti tulee tuolta asteroideja ja meteoroja ja näitä niin maapallolle, että vettä saattaa tulla muualtakin vähän lisää, jääpalasia lentää taivaalta, mutta kyllä tuo maapallon vesi on kyllä aika vanhaa tietyllä tavalla.
Mutta ei mun mielestä tämmöisiä asioita koulussa edes kerrottu, tämmöisiä olisi kiinnostanut. Mun mielestä ei kerrottu, että jotenkin se koulun opetusaika, se oli paljon yksioikoista, tai olisi mä ollut hereillä sitten tunnilla, en tiedä, mutta ei tämmöistä kyllä mun mielestä kouluaikana puhuttu tästä sen kummemmin. Ehkä se ei siihen aikaan kiinnostanut niin paljon, eikä se kiinnosta vieläkään, mutta jos sä menet kadulle tekemään gallupin, niin kuinka moni tähän kysymykseen vastaa oikein? Mitäs veikkaatte? Kun jos ihmiset kysytään, mikä on suurin kala, niin aika harva vastaa siihenkään oikein, vaikka se on niin itsestäänselvä juttu, että no toisaalta, jos ei ole kouluaikana kiinnostunut eläimet, mutta silloin siitä jo kyllä puhuttiin ja voiko sen välttää? Joo, ei ne muuten, monet ei tiedä, jos kysyy mikä on suurin kala, niin ei kyllä tiedä. Milloin peti ne pullakahvit, oliko ne huomenna vasta? Tänään on kello jo 12. Alkaa täytekakku happanee. Vai oliko se vasta huomenna perjantaina? Kerppinen saa tavallisen kuutiokilometrin kokoiseen kumpupilveen mahtuu noin 500 000 kiloa vettä. Esimerkiksi kesäisen sadepilveen voi kuitenkin kertoa moninkertainen jopa 1 miljoona kiloja vettä. Joo, mutta jos se sataa sieltä alas rankkasateena, niin Kerppinen, se ei ole määrällisesti kovin paljon. Eli kuinka paljon vettä vaatii, että Keravalla tulee 0,5 metriä vettä lyhyen ajan sisällä? En osaa sanoa. Muistan vaan, kun Keravalla satoi se sillan alusta tukkoon ja vettä tuli niin äärettömän paljon. Eli jos se sataisi sen määrän, niin se Turusta lähti se sadepilvi, menee kohti Kajaania, niin kyllä se olisi siinä jo Forssan kohdalla loppu, jos niin se olisi ainoastaan siitä kiinni. Ja periaatteessa eihän tuo pilvi ole täynnä vettä silloin, kun se sataa, vaan se kerätyy pienimpiä pisöreitä ja sitten ne törmäilee sieltä ja sitten ne paino lisääntyy, niin sitten ne sataa vasta alas. Eihän tuommoisessa normaalissa pilvessä, niin siellä ei kyllä noin paljon ole, että sehän on silloin jo muodostunut sitä sadevettä, kun se niin alkaa satamaan alas. Eli se on kiinni siitä, että kun sen veden paino lisääntyy, niin sitten sen ei enää riitä tai maan vetovoima vetää sen sitten puoleensa. Ja sitten se höyrynä nousee takaisin 100 uudestaan. Hieno ajatus kyllä, kieltämättä. Ei nyt, Eemeli, jos haluaa esimerkiksi porilainen tehdä raumalaiselle kiusaa, niin kun vesisade tulee Porista kohti Raumaa, niin silloin käyt kusasemassa ulkona, kun sataa oikein paljon vettä, niin se nousee siinä höyrynä ylös ja sitten se sataa raumalaisten niskaa, Eemeli. Noin käytännössä. Emeli sanoi, että tuo katko on hyvä, joka kannattaa myös pitää kirjaa paljon juot, niin senkin avulla saada kuri juomista. Kyllä mä oon sitä mieltä, jos on alkoholismi, se täytyy lopettaa kuin seinään, että ei toi Emeli toimi kyllä noin. Et kyllähän siis alkoholistilla on, Emeli, semmoinen juttu, että sehän juo silloin kaiken rahansa, mitä sillä on, että ei siinä tarvitse kirjanpitoa pitää sen kummemmin. Että kyllä jos ihminen itse sanoo, että se on alkoholisti, niin silloin se tietää, että se juo kaikki rahansa, mitkä on varaa
juoda ja vähän semmoista, mitä ei olisi varaa juoda. Ei se kirjanpito siinä, mutta sitten jos ihminen niin haluaa rajoittaa juomistaan muulla tavoilla, niin silloin se voi toimia, mutta ei alkoholistillinen kirjanpito kyllä toimi. Saattaa jäädä tyhjiä sivuja, kun ei kännipäässä muista kirjata kaikkea. Kyllä tuo katko on siinä mielessä hyvä, jos sen saa vaan ajoissa pääsee katkon piiriin. Ja sanotaan nyt Mialle, kun se pääset tuonne katkoon, niin ota se nyt tosissaan aikuisten oikeasti se katko sitten. Kerppeni sanoo, että Eemeli varmistaa sitten, että käy tuuli Raumalle päin. Niin. Niin, sehän on muuta. Yleensä länsirannakot sisämaahan päin tuulee. Eli nyt kun Tampereen sataa vettä, niin toivottavasti Eemeli ei ole käynyt lirauttaa sinne alkulehteen. Muunneltu sanoi, että kanea kun brittipelät ruokkii hyvin, niin maaleja tulee kyllä. Kane on hyvä. Joo, näinhän oli puhetta silloin, että ruokitaanko kanea. Ja samahan tuo Ronaldolla on, että jos sitä ruokitaan, niin maaleja tulee. Eli se. Ja tässähän oli kritiikkiä Rashfordista, mutta Rashford on siitä hyvä pelaaja, että se vie huomiota aika paljon, niin Kane sai enemmän pelitilaa. Että, mun mielestä nyt tällä kierroksella jäi mieleen, nyt on jäänyt toi Haaland ja sitten toi Kane tälleen niin kuin positiivisessa mielessä. Tietysti pelillisestikin ne on osunut silleen, että mä oon katsonut niitä, mutta. Ja olihan se aika hyvä se Senegalin maalivahti myöskin. Älyttömän hyvä, mutta ei riittävän hyvä. Ja nythän meillä on siis huippupaikat katsoa, kun mennään, että miten käy Ronaldo ja Messi on vielä pelaamatta, niin katsotaan nyt sitten, miten heillä käy. Mä uskon kyllä, että Ronaldo tekee nyt sen 3 maalia, mutta viimeksi mä Eemelille sanoin 2 maalia ja nyt mä sanon, että se tekee 3 maalia, mutta tämä on tietysti tätä tyhjänpäiväistä ennustelua. Ai me menee Raamalle pitsiviikolle. Eli tänään tulee Espanja Itävalta kello 22.00. Sen ehkä jaksaa katsoa. Mutta sitten Portugalin peli tulee yöllä. Meinaanko Eemeli katsoa yöllä, kun Ronaldo tekee 3 maalia. Ja sitten sunnuntaina 1 yöllä sitten Argentiina ja Cape Verde. Se on aika selkeä peli, mutta joo, pelattavaa sekin on. Esimerkiksi, että Englannin fani täälläkin kyllä Hollanti on jo ulkona. Kyllä mä en tiedä mikä on Eemeli fanin, mutta mä oon sitä mieltä, että Espanja voittaa nämä kilpailut. Mä en nyt sinänsä ole kyllä jalkapallossa Espanjan fani. Mä en tiedä, jos jalkapallossa Englanti ei tule voittamaan, se nyt näkee kaikesta. Mutta mä toivoisin, että tuo Norja pääsisi vielä pitemmälle. Toisaalta se Norja mun mielestä on pelannut aika hyvin. Eli ei ole mikään semmoinen Suomi-joukkue Norja. Että Muunneltu sanoi, joo, silloin tarvitaan kaltaisia nypläjiä. Mitä se Eemeli, eikö Eemeli ole sellainen, mikä sitä oli, perkaaja jossain vaiheessa YouTubessa? Onko se loppunut Eemelille tämä perkaajan ura? Vai miten se on mennyt? Eemeli sanoi, että kyllä mä seurunnalle tien. Sen takia toivon, että Itävalta voittaa, kun muuten saattaisi vittuilla mulle. Enhän mä ole vittuillut.
Eemeli ei vanha vittuilu, vanha opettaa. Pitää tämä muistaa. Katja sanoo, että Argentiina Ranska voittaa. Toivotaan Argentiina, muuten Pariisissa on taas paikat hajalla. Se Katja on toi Messi-uskovainen, mutta ei se riitä tuo kisoissa kyllä. Argentiina ei pelillisesti, mä en usko, että se loppupeleissä tulee olemaan kovia tuommoiset, kun no Meksiko on kova, Espanja on kova, Ranskakin hyytyy, Hollanti voi olla vielä kova, paitsi että se taisi tippua jatkosta. Muuten. Englannista en osaa kyllä sanoa, että ne aina, pelaako ne liian varovaisesti. Muunnatusta ennen mikään Englannin fani ole, Kane on hyvä maalintekijä, puolustajien painajainen. Mutta kyllä se Englannille nyt lähtö tulee, kun Meksiko vastaan pelataan, niin ei siellä Kane kyllä riitä. Et Meksiko ei päästä yhtään maalia, en mä tiedä päästäänkö Englantiikaan vastaan. Sattui vaan pahasti, että Englannille tuli Meksiko vastaan, ja Meksikollahan on niin periaatteessa kotijoukkue, niin. Ei tule Englanti kyllä pärjäämään. Hollanti ei jaksa, Ranska ei jaksa loppu. Valitettavasti siellä on kyllä tämä Meksiko ja Espanja siellä on, mutta mikä se kolmas sitten on? Se voi olla joku yllättävä. Katsotaan mitä vaihtoehtoisia nyt on sitten. Marokko tietysti on kova, hei. Brasilia ei pidä unohtaa. Niin Brasilia ja Marokko. No joo, katsotaan miten pelit menee. Emil sanoo, että Meksiko on hyvä. Siinä on joka toinen, että toivoisi yllättävää. Aikoinaan tykkäsin Ranskastakin, mutta nykyään niin siellä on nyt mellakoita. Ja PSG voitti Arsenalia, siksi vituttaa Ranska. Eikö Ranskalla ole yhtään Arsenalin pelaajaa mukana muuten? Arsenalin pelaajia on melkein joka joukkueessa, mutta eikö Ranskalla ole yhtään Arsenalin pelaajaa, Emil? Ovan mielestä Ranska on ilmiselvä mestari. Noissa on vaan se paha vikana, yleensä sanoisi ilmiselvä, kun kisoista tulee aina kuitenkin muutoksia. Niin. Muunneltu on, että suvaitsevaisuus käsite on medioissa sekoitettu pahasti. Mitä siellä ei muunneltu olisi sekoitettu siellä mediassa? Mä en tiedä yhtään asiaa, mikä siellä ei ole sekoitettu. Emeli on nyt Englannin fani. Vaihdat nyt Emeli suoraan vaan Espanjaan, niin ei tarvitse koko ajan vaihtaa sitä. Mä sanoin alusta asti, että Espanja varmaan voittaa. Niin en ole siitä ajatuksesta vielä luopunut, niin siirry sinäkin Emeli nyt vaan voittajajoukkueeseen. Se joudut joka pelikierroksen jälkeen vaihtaa suosikkia. Muunneltu sanoo, että paras yleensä voittaa. No paras voittaa aina. Se on sama millä tavalla se voitto tulee, niin parashan voittaa aina. Siitä ei epäselvä. Voitot on aina ansaittuja, ei siinä mitään. Ainahan voidaan syyttää tuomaria kellonaikaa, kentän pintaa, kisapaikkaa ja ties mitä, mutta kyllä se aina on niin, että paras se aina voittaa. Tuollahan muuten oli tuossa pelissä, kun katsoin, niin siellä oli joku viuhahtelija, joka oli hyökännyt kentälle, mutta nyt hän ei, hän ei kuvaa sitä enää, ettei se saa huomiota. Tämä on omalla tavallaan hyvä taktiikka kyllä. Ei sä oot nyt runnari hiljaa. Tänään sä pääset Emeli kattoo 10 Espanjan peliin, niin voit vaikka kommentoida tänne, että kyllä se Espanja taitaa kuitenkin voittaa.
Ai niin, Eemeli, muuten eipäs unohdeta yhtä asiaa tässä. Onhan täällä, Eemeli, yksi sun joukkue vielä mukana, Paraguay. Miten se, Eemeli, Paraguay laitaan? Sehän oli yksi sun suosikkijoukkueesta, toi Paraguay. Ketäs vastaan se muuten pelaa seuraavaksi, näkyykö se tosta jo? Nyt sulla on, Eemeli, helppoa, kun Paraguay on jatkossa, ja sillä on vastassa seuraavaksi tämmöinen rupusakki tuolla Paraguaylla, niin Eemelin osakkeet nousi nyt aika lailla. Eli tuommoinen B-luokan joukkueen vastassa nyt seuraavaksi Paraguaylla, niin se nostaa Paraguayn mahdollisuuksia aika paljon. Eli Paraguaylla on seuraavaksi vastassa Ranska, France. Ihmiset Paraguay saisi yllättää. Niin. Onhan se totta, että pyöreä pallohan toi se mahdotonta on, mutta no joo, se voi olla Ranskan tie loppuun, Eemeli, tuohon ja Paraguayn. Sitten mä tein kyllä lähetyksen kuvakkeeksi Eemelin kuva ja se pitää pokalia kädessä, jos toi Paraguay voittaa. Mutta tekoäly, katsotaan mitä tekoäly sanoo siitä, se ei aina ole yksi yhteen näissä kuvien teon kanssa. Tuo on se kiva, että me saatiin kesällä näitä kisoja. Tuossahan kuukauden päästä on Tampereella kuninkuusravit, että pitäisiköhän sitä miettiä sitäkin vaihtoehtoa. Mä oon muutaman kerran käynyt kuninkuusraveissa, mutta en kovin monta kertaa, mutta nythän voisi olla, liputkin oli siedettäviä, niin voisi olla kuninkuusravit. Mulla on Pride-juttu on vähän erikoinen. Eihän tuossa Prideissa sinänsä ole mitään erikoista, vaan järjestäjät vetää rahaa, niin ne haluaa koko ajan lisää tämmöisiä juttuja, että tulee enempi rahaa. Tämä on ihan semmoinen rahan ansaitsemiskeino tuolla järjestäjillä. Omalla tavallaan se, varmaan tuo Prideissa alue oli hyvä tarkoitus näissä, noilla seksuaalivähemmistöt osoitti mieltään, niin alkuperäinen tarkoitus varmaan oli ihan hyvä. Mutta sitten se järjestö huomasi, että ei jumalauta, tässähän tulee rahaa. Ja sitten rupesi keksiä kaiken näköisiä lisäkuvioita, että tulee lisää rahaa ja näinhän se menee. Näinhän se menee, raha ratkaisee näissä aina. Ja sehän nyt ei enää aja oikeastaan kenenkään etuja tämmöinen Pride, päinvastoin. Sehän pilaa tuommoisten monien, jotka hakee semmoista tiettyä tasa-arvoa, se pilaa niiden systeemit täysin ja rahat menee. Samahan se on tuo Elokapina, että kun siihen rupesi tulemaan lahjoituksia, joku koneyhtiökin antaa rahaa Elokapinalle, niin kyllä mun täytyy vähän ihmetellä. Mä en voi sanoa, kun mä ihmettelen, mutta enkä niin vähänkään. Mutta mä muistan aikoinaan oli nämä kettutytöt, niin saiko ne mitään avustusta mistään vai joutuiko ne omillaan menee tuonne pusikkoon liftaamalla ja muuta. Ja sitten oli se Koijärvi juttu, niin saiko ne mitään avustusta mistään vai menikö omalla kustannuksella tuonne? Pistivät kiinni itsensä, ostivat rautakaupasta ketjuja ja pistivät itsensä kiinni tuonne traktoreihin. Katja, että alkuperäinen tarkoitus oli hyvä ja siellä ei enää alkuperäistä porukkaa käykään. Mennyt sen verran pervoiluksi ja vassareiden, miekkareiden tukemiseksi. Joo, niinhän se on, että alkuperäinen tarkoitus oli ihan hyvä ja muuta, mutta se on mennyt ihan niin kuin kaikkihan ne menee. Kaikki ne menee, että silloin kun raha tulee kuvioihin, niin alkuperäinen tarkoitus häviää. Tässä ei ole vielä tällä kanavalla Pekka Vesala rahalla röystäilty, kun sä et ole edes jäseneksi liittynyt vielä, niin sitten rupeaa tässäkin jo hämärtymään, että kun Pekka Vesala pistää viimeiset kolikkonsa ja liittyy jäseneksi, niin silloin on peli menetetty tälläkin kanavalla. Mutta niin kauan tämä on vielä tämmöinen rento kanava. Mutta se on totta, että kaikissa näissä, kun on paljon porukkaa ja rahaa tulee, niin sitten ajatellaan vaan, että miten sitä saadaan lisää.
Samahan se on, Katja, ollut näissä ammattiliitoissa. Alussa ne on ajanut työntekijän etuja, mutta jossain vaiheessa on sitten ruvettu tekemään kompromisseja, että tärkeintä on vaan, että työntekijät maksaa ne liittomaksut, mutta sitten ei nähdä raskaita oikeudenkäyntiä edullisiksi, että mieluummin sitten niin käännetään työnantajan puolelle. Mä tiedän monta tapausta, missä työnantaja on rikkonut työehtosopimuksia työntekijän haitaksi ja liitto on siitä vain nuhdellut, mutta ei ole lähtenyt oikeustoimiin, koska yksittäisen henkilön asia tulee niin kalliiksi. Eli tämmöistä tämä on. Että jos vähänkin on epäselvä tapaus, niin liitto ei lähde eteenpäin ajamaan, vaikka työntekijä olisi kuinka oikeassa. Eli toi on ihan humpuukin ammattiliitot, ne pitäisi myös lopettaa kokonaan. Sitten kun tulisi semmoinen ammattiliitto, joka oikeasti ajaa työntekijöiden etua, niin sitten voisi alkaa uudestaan, mutta Kato, Sapina tuli kysymään tälle hänelle tärkeää kysymystä. Mä ymmärrän sen, että se on sinulle tärkeä asia, mutta minulle se ei ole tärkeä asia. Eli voitaisiko tällä niin mennä tämä, mutta on se mielenkiintoista, että jotkut jaksaa tilaa tämän kanavan ja sitten pääsee kysymään tämmöisiä tyhjänpäiväisiä kysymyksiä. No tämmöistä on, kesä tekee. Kesä tekee, toivottavasti saat aurinkoa ja muutenkin on mukavaa, ei kai tässä sen kummallista. Mutta joo, mun mielestä ammattiliitot nykyisellään ne pitäisi kyllä lopettaa, ei ne ajaa enää työntekijän asemaa. Ja sitten tietysti tämä viinan kysymys, viinakauppojen, että viinaa saa tilata kaupasta niin kotiin, niin tämä on kyllä semmoinen, mistä tulee vielä isot ongelmat. Mitä Katja meinaat, että niin mitä sä meinaat Apina sanoi, että normaali kysymys oli kova draama. Mulla ei ollut mitään draamaa, Apina. Että jos jollain muulla on, niin se on eri asia. Että ei kannata sekoittaa näitä käsitteitä. Että jos jollain muulla on draamaa eikä mulla ole, niin ei mulla silloin ole draamaa. Että tämä on näin yksinkertaista. Se on sitä aikuisen logiikkaa. Mutta mitäs Katja olet mieltä, että tuleeko tästä paljon ongelmia, kun viinaa tilataan kotiin? En mä usko, että tilausprosessikin voi olla, mutta mä itse olen sitä mieltä, mä olen pähkäillyt monta kertaa, että mä olen pähkäillyt monta kertaa tätä asiaa ja mä oon tullut siihen oikeastaan näkemykseen, että mä voisin tilaa jotain erikoisviinoja kyllä tuolta ulkomailta, mitä Suomesta ei saa. Vaikka mä en siis juo alkoholia, kun ei ole tarvetta ollut juoda, niin mä voisin silti tilata kuitenkin jotain. Apina kysyy, milloin menet upille. En tiedä, miksi mun pitäisi mennä jollekin upille. Mä en edes tiedä oikeastaan tapaustakaan. Ja yleisesti ottaen sanotaanko näin, että kun mä olen aikuinen ihminen, enkä ole missään holhouksessa, niin mun ei sun tarvitse miettiä oikeastaan mihin mä oon menossa. Että kyllä mä kuvaan välillä missä on, mutta ei mulla ole tommosia mitään tarpeita. Omalla tavallaan niin mä oon muutamissa miiteissä ollut YouTubessa mukana ja mun mielestä se riittää mulle. Ei mulla ole mitään tarvetta sellaista. Tässä istutaan ja höpötellään ja käyttäytyy kunnolla, niin saa olla paikalla. Mutta toki noit voi kysyä jos haluaa, mutta ehkä mä vastasin tässä ihan hyvin omasta mielestäni. Katja, en usko, että siitä loppupelistä tulee mitään. Pitihän kaikkien kuolla, kun kauppoihin tuli 8% ja siellä vaan myynti väheni ja sama kävi Alkossakin. Apinan mielestä Upion Suomen tunnit on rappiostriimaaja. No miksi mun pitäisi siellä mennä? Mä en ole mikään rappiostriimaaja. Enkä mä oikeastaan muutenkaan tunne tarvetta, että omalla tavallaan niin mullahan oli se ajatus, että mä menen Espanjaan ja mä käyn tuossa Jetis kebabissa syömässä kebabin, mutta mä oon unohtanut senkin asian jo. Eli en mä tiedä, miksi mä menisin sinne. Ei siinä oikeastaan mulle mitään semmoista sisältöä, mitä mä haluan. Nämä on vähän tämmöisiä juttuja. Mutta toki onhan se hyvä, että jotkut tapailee toisiinsa on tekemään, mutta ei mulla ole kyllä semmoista tarvetta. Että valitettavasti mä oon jo sen ikäinen Apina, että ei mua kiinnosta. Ei mua vaan kiinnosta. Mun mielestä Tuomas Kelahan sanoi aikoina, että ei häntä kiinnosta. Ja jos kiinnostaa, niin miksi kiinnostaisin? Mun mielestä on mulla vähän sama näin.
Apinassa Jetikin tekee rappi. Joo, sen takia just mä en aio mennä Jetillekään tämän rappiostriimauksen takia, koska mun mielestäni ehkä ei ole se on mun juttu. Eikä mua muutenkaan, ei mua vaan kiinnosta. Mulla on että Pride sekoittaa ihmiset huolelle, peliä pitää siitä huolen. Kyllä joo, kyllä joo. Mä luulen, että Pride-liikkeessäkin on paljon semmoisia, jotka haluaisi vähän toisenlaista suuntaa siihen, mutta se voi olla, että ne ei sitten pysy, no raha ratkaisee, mä luulen näin. Mä en ole koskaan ollut mikään rappiostriimaaja, eikä mua silleen kiinni. Mä ymmärrän toki, että kun aloittelevia tubettajia, niin hakeutuvat toistensa seuraa, että ne saa katsojia, se on ymmärrettävää, mutta kun mä oon striimannut kohta 19 vuotta, niin mä en koe, että mulla on tarvetta. Täällä on just semmoisia sen verran katsojia, kun lähetykset on ansainnut. Ja mun mielestä täällä on aikuista porukkaa. Ja Pekka tuossa välillä yrittää vähän härkkiä, mutta se ei mua häiritse, koska se on hänen tapansa tehdä näin. Ei siinä sen kummallisempaa. Katja, sä oot etkö saanut jo esimakua Jetin kebabin makkaran perunoista, ei tämä nyt ole loistava ateria muistaakseni. Joo, huonoimmat makkaraperunat, mitä mä oon syönyt, oli tuossa Jetis kebabissa. Ja se on ihan mun näkemykseni siitä. Mutta nämä on makuasioita, että jonkun mielestä ne voi olla loistavat. Mä itse en pidä semmoisesta laihoista ranskalaisista ja nakkimakkarasta pätkistä. Että se ei ole. Mun mielestä parhaat makkaraperunat saa, kun tekee itse, kun ei pääse rasvaa ollenkaan. Eli kaupasta ostaa mummon noita maalaisranskalaisia ja HK-lenkkiä ja tekee HK-lenkistä pieniä palasia ja sitten pakasteesta ottaa mummon maalaisranskalaisia ja pistää airfryeriin ja 13 minuuttia. Välissä voi vähän pyörittää, jos haluaa. Itse en ole nähnyt tarvetta. Suolaa vähän sitten perään. Ja ai että, tulee maailman parhaat makkaraperun. Monesti näissä makkaraperunoissa on se, kun sitä ruokaöljystä, mitä se öljy onkin, niin siinä niitä uitetaan, niin se, mun mielestä ne ei ole kyllä hyviä. Mutta nämä on toki taas makuasioita, että myönnetään se täysin. Hei, muistakaapa yläpeukut. Paljonkohan niitä on muuten tullut? Mistäs mä näkisin sen? Tuolta vaan. Onko 10 mennyt rikki jo? Pitäisi kyllä olla. Muutenhan tämä on pettymystä. 12 yläpeukkua. Kiitos, hyvä. No niin, tämä menee sitten kaavan mukaan nämä yläpeukut. Mutta joo, Katja, nämä on makuasioita, että totta kai mun mielestä tässä, kun mikä tämä nyt oli, Apina sanoi, että Jetikin on rappiostriimaaja, niin mä en nyt oikein tiedä, missä se kulkee nyt se rappiostriimauksen raja. Eli voiko edes puhua, että henkilö on rappiolla, jos se pyörittää liikeyritystä ja on yrittäjä. Vaikka sitten se yritys olisi konkurssin partaalla, niin kuitenkin jos on yrittäjä, niin voiko puhua rappiostriimaamisesta? Eli kyllä niin jos rappiostriimauksesta puhuu, niin vahvempia ehdokkaita on tämmöiset, niin kuin, joille se viina on se ykkösasia, millään muulla ei ole väliä. Mutta tietysti tämä vähän hämärtyy, kun on näitä kick-palveluita, mistä henkilöt saavat rahaa sillä, että ne ryyppää paljon. Olisiko tämmöistä konseptia ymmärtänyt 20 vuotta sitten, että ihmiset saa rahaa siitä, että ne ryyppää julkisesti. Entisaikaan ne olisi hätistetty putkaan, mutta on tämä mielenkiintoinen. Se on kyllä mielenkiintoista toi rappiostriimaus. Apina sä oot Jeti-striimannut narkkari OK Uurlama, jonka Ippadan kanssa vedet kolanokka. Mutta oli hyvä pointti, pottukoirat. Joo, pottukoirahan siis on mun mielestä rappiostriima, vai onko se? Jos miettii, että se ajaa Mersulla ja semmoisen Mersulla, mihin mulla ei ole ikinä varaa. Niin no joo, kyllä se kun yötä päivää ryyppää, niin siinähän ei siis nousua tapahdu kyllä. Tämä on hankala asia.
jos miettii sitten vaikka tuon Pirkkaukon mä tiedän, koska Pirkkaukkohan mun lähetyksissä on ollut aikoinaan, että siinä mielessä Pirkkaukko, ja tuossa muuten kun menin tuossa junalle, niin Pirkkaukko tuli vastaan ja moikattiin siinä oimenne. Eli Pirkkaukon mä tiedän, en mä tiedä näitä mikä toi OK ja Ippadia ja tämmöisiä, en tiedä noita. Pottukoira mä toki, sitähän ei ole voinut välttää, kun menee YouTubeen, niin pottukoiraa, mutta Pirkkaukko mä tiedän, se on monesti ollut mun lähetyksissäkin aikanaan. Niin Pirkkaukko ehkä on sitten tätä rappiotupettajaa, koska se vetää kyllä aika, sanotaanko, suorilta jaloilta. Että siinä mielessä. Mutta Pirkkaukkokin on vähän semmoinen, kun mä oon nähnyt se. Mun mielestä se oli ihan asiallinen tyyppi niin kuin selvinpäin, että ei siinä, en mä osaa sanoa sitä. Kanavan mielestä pottukoira on roskaa. Mä en tiedä, onko se roskaa. Hyvää settiä se tekee. Ja mä kerron kohta yhden positiivisen asian pottukoirasta. Ottakaa tämä nyt tarkasti huomioon. Apina sanoi, että terveys sillä pottukoiralla on huono, ollut useasti sairaalahoidosta ryyppäämisen seurauksia, maksaa huonossa kunnossa ja pumppu. No sitä se tekee se ryyppääminen, eli kun mä oon sanonut, että jos juopoksi alkaa, niin sitten täytyy olla hyvä pohja. Urheilijat on hyvin juoppoja, niin kunto kestää. Eli siinä mielessä urheilijat on hyvin juoppoja, ne kestää ryypätä kunto. Kerppelisät, Norsulurannikki ja Kongo olisivat kuuluneet jatkoon, pelasivat hienoa jalkapalloa. Onneksi Norjalla ja Englannin tulee lähtö seuraavissa otteluissa. Niin, mä en tiedä kyllä, Kerppeli, mä oon sitä mieltä, että se, joka voittaa pelin, kuuluu jatkoon. Eli ei tuossa nyt mun mielestä ollut semmoista ylisuuria tilanteita, että miksi ne olisi ansainnut jatkopaikan. Eli vastustajat pelasivat paremmin. Näin se vaan on. Mutta joo, hei nyt positiivista pottukoirasta. Eli kyllä mä sitä jonkun verran tuossa jossain vaiheessa katoin. Silloin kun pottukoira oli esimerkiksi tuolla Thaimaassa, niin silloin tuli katsottua niitä. Ne oli ihan viihdyttäviä sinänsä, kun illalla katsoi aina, että ei helvetti, mitään tänään tapahtuu. Ja muuten, että periaatteessa kun katsoi noita pottukoiran videoita, niin hinku lähtee Thaimaaseen loppu siihen. Eli mä en ole sinne Thaimaaseen muutenkaan hinkunut, ja nyt kun katsoi noita videoita, niin sitäkään vähän. Mutta pottukoiran kunniakseni sanottava, että pottukoira on nostanut monia tuonne niin henkilöitä tuonne tubettamiseen ja kikkiin. Kun se on ottanut niitä vieraaksi, niin ne on saanut sillä tavalla katsojia. Jotkut on saanut jopa tulon ja elinkeinon siitä. Eli kyllä pottu on auttanut aika monta henkilöä. Oli hänestä mitä mieltä tahansa, mutta ainahan näitä. Mutta en mä nyt sano, että se on mikään mukava tyyppi tai muuta. Siitä ei ole kyse, mutta kyllä pottukoira on nostanut näitä niin kuin vähän tuntemattomia tubettajia tuonne ylös, ja niistä on tullut sitten, niillä on tullut oma katsojakuntansa. Että kyllä hän on tehnyt paljon myöskin tässä kännistriimaamisen eteen, eli se on kyllä ihan selkeä juttu. Eli sanotaan näin, että kyllähän pottukoira on auttanut monta striimaajaa ylöspäin tuossa. Esimerkiksi tuon johtavan matkassa varmaan ei kukaan tietäisikään, jos ei se olisi pottukoiralla käynyt siellä välillä ottamassa vähän hönöönsä. Niin Joo, näinhän se Pride on ihan pimeätä touhu, mä oon siitä samaa mieltä. Mutta alkuperäinen ajatus varmaan ihan hyvä ollut kyllä joskus aikoina. Kanavassa toki voi sanoa, miekin positiivisen pottu oli testatymän potkat ja selvinpäin ihan mukava mies. Niin, tuo viinahan se tekee, mutta kyllähän toi tietysti, kun se on vetänyt tuommoisen Suomen kuuluisi kännistriimaaja varmaan on, niin se on nostanut monta muuta sitten niin sanotusti julkisuuteen, että on se tehnyt niin monelle jonkun asteisen elinkeinon siitä. Kanavassa tiiminen on sekin, mutta se viinakoira on paha. Niin, mä en tiedä, että kenelle se hyväksi on, mitäs. No niin, nytkö tämä alkoi pyörittää?
Voi vittu tätä. Elisa paska. Noin. Lähtikö se toimimaan? Tää katkaisi taas tää. Joo, tää Elisan paskaahan tää on. Katsos, eiköhän Pottu tehnyt tuolla vaan itseään tunnettavaksi ja niitä laittomia kasinoita mainostamaan, mutta se ainakin Uhosolla se jatkossa selvinpäin, mutta puuhaa siitä muuta jatkossa. Noihin mä en ota mitään kantaa, koska se on eri keskusteluaihe taas, että onko se moraalisesti oikein vai väärin, se ei taas mulle kuulu, ei se mua kiinnosta. Mutta kyllä se totuus on, Katja, se, että se on aika paljon tehnyt näiden muiden striimaajien eteen. Se, että jos ne mainostaa jotain, niin se on heidän oma asiansa taas, että tämä on vähän kyseenalainen sitten, että onko se nyt laitonta sitten. Suomen lakihan voi, mutta Virossahan se ei ole laitonta mainoksia, kasinoit mainokset. Tämä on vähän mielenkiintoinen juttu. Kerppenistä Pridesta on tullut pikkuhiljaa politiikan pelinappuille vielä aika iso sellainen. Niin sekin vielä. Kanavassa kalastuskoira oli erittäin loistava setti. Mutta kyllähän pottukoira on tämä rappiostriimaamisen kuningas Suomessa ollut. Et ei sitä nyt voi kiistää. Eli hän on tehnyt tuosta tuommoisen formaatin, millä pystyy elättämään itsensä. Et toihan on mielenkiintoinen juttu. Et ei se ihan tyhmä jätkä ole kyllä. Apinaiset rappiotouhu on siirtynyt pitkälti YouTubessa, Kikiin ja TikTokiin. YouTubessa on jälleen enää oikeasti ne multilivet, joissa ei oikein kukaan jaksa katsella. Niinhän se on, Apina, se on totta. Se on täysin totta, että se on siirtynyt tuonne. Mullahan oli myös Kiktili ja mä ajattelin, että mä tiesin siellä noita, ei rappiolähetyksiä, vaan muunlaisia, mutta sitten mä totesin tämän saman, että se on sama juttu, kun mä tein näitä multilivejä, niin se meni niin paljon, tuli niin kuin pelkästään känniläiset tuli liveen sitten enää. Joskus silloin, kun oli tämä korona-aika, niin siinä oli myöskin selvät ihmiset tuli lähetykseen ja niin edespäin, mutta nyt jossain vaiheessa meni siihen, että pelkästään humalaiset sinne äänkes, vaikka pisti lähetykset selvien live tai muuta, niin sitten sinne tullaan vähän, otetaan ja käydään nurkan takana ottaa ja niin edespäin. Niin se intolaantu tehdä niitä, niin vähän sama on nyt tuossa Kikin puolella, että sinne on rantautunut, ne on pelkästään pääosin humalaisia sekoiluja noi livet, että suomalaisten tekemät. Mutta joo, ehkä tämä mun juttu on tehdä tämmöisiä vaan, niin kuin mä oon aina tehnyt, että nämä on ehkä semmoinen mun juttu. Apina sanoi, että rappioliveen kulta-aika oli se, eikö multiliveen kulta-aika oli se 2002 koronakesä, mutta aika nopeasti se puume kuoli. Niinhän se menee, kaikkihan se loppuaikana, että ne rupeaa polkemaan paikallaan. Olihan ne kivoja lähetyksiä, siellä kun otettiin kaljaa ykkösellä ja muuta, niin olihan ne hauskoja. Omalla tavallaan niissä oli tietty semmoinen niin kuin positiivinen meininki vielä silloin aikoina. Mutta eihän noita nykypäivän multilivejä jaksa kukaan katsoa. Siellä vaan huudetaan kurkku suoraan kännissä, niin ei siinä oikein ole sitä samaa ideaa. Vaan mitäs Petri Hourula sanoo? Petri Hourula sanoo tähän, että onko rappiolive se sun juttu. Niin kuin. Ja toki semmoistakin me tarvitaan, että kyse ei ole siitä, ettei sitä tarvittaisi, koska onhan toi omalla tavalla, jos ihmiset tykkää paljon käyttää alkoholia, ne saa jutteluseuraa tuossa multilivessä. Että kyllä siinä niin kuin paikkansa on, en mä sitä tietenkään väitä, ettei olisi. Mutta kyse on aina siitä, että tarvitaanko minua siellä. No ei todellakaan tarvita. Ei sinne tarvita tämmöisiä vanhoja ukkoja mängärtää, että se on nuorempien juttu, vaikka ei noin omalla tavallaan niin nuoria enää noin rappiotubettajakaan ole. Apina Tontsa siirtyi rappiotusta politiikkaan. Niin ainakin jossain vaiheessa. Mä en tiedä, mä en ole pitkä aikaa Tontsan
videot katsellut, en osaa. Mä en tiedä kyllä oikeastaan mitään. Mä tosi vähän katon nykyisin mitään videoita tuollaisia. Mun omalla tavalla mä jos telkkarista katon, niin mä avaan sen, niin se aina pistää jotain ehdotuksia, kun mä en ole kirjautunut tuohon telkkarille, mä olen siinä nobody. Vaikka toisaalta eihän tuossa koskaan ole nobody, kun meet, jostain se lukee jotain, mutta mulle se ehdottelee väliin. Nyt se viimeksi ehdotti aika paljon Jetin videoita, mutta en mä niitä jaksanut katsoa. Naura naapurille se sanoi, että sama homma noissa Kick-rappio-lähetyksissä on niin hirveätä kirjoittelu, ettei viitsi edes katsoa niitä. Niinhän se on, joo. Eli jossain vaiheessa ne oli hauskoja ne kommentit, mutta nythän se on pelkkää sitä älytöntä päänaukomista ja pahan olon purkamista, että se on. Eli toi Kikkikään ei varmaan 5 vuotta kestä tuota formaattia, sitten niitä on pakko muuttaa systeemejä. Ja niin edespäin. Mutta nämä on näin. Kanava sanoo, että eikä mulla siis pottua vastaan mitään ole, mutta ymmärrän toki 5 aar. Niin. Niin, totta kai sillä on viihdearvoa ja jotkut haluaa niitä katsoa ja ihan hyvänä, eihän siinä mitään sen kumpaa. Mutta hänhän on siis paljon nostanut näitä tubettajia ja kikkaajia ylöspäin tässä ottamalla heitä vieraaksi. Se on kyllä omalla tavallaan, niin onhan se iso teko. Niin ei tuossa pänne, joo okei, näinhän se menee. On tämä YouTubekin silleen vähän herkkä, että kun mullakin on vähän tämmöistä leveät nämä olkapäät ja muuta, niin mulla oli se hiaton paita päällä, niin jossain kohti, kun tein video, niin tämä YouTube pisti sen estoon, että liikaa paljasta pintaa on videossa. Eli tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Eli ei ollut mitään piipkohtia näkymissä, mutta kun ylävartalo näkyy hiattomassa paidassa, siinä on liikaa paljasta pintaa. Eli kyllä näitäkin YouTubessa on ollut näitä, ja on siellä paljon muitakin. Mun mielestä hauskin juttu mulle YouTubessa kävi, kun mä olin tuolla Kanarian saarilla, mä kuvasin merta. Ja meressä ei olisi ollut yhtään ihmistä, vaan pelkkää merta ja kohinaa. Niin YouTube pisti mulle tekijänoikeusvaroituksen siitä meren kohinasta. Eli en tiedä, en ole tiennyt, että YouTubella on tekijänoikeudet Atlantin valtamereen, mutta ilmeisesti. Katja sanoi, mikä tämä yksi tubettaja oli korona-aikaa pyöritälläkin, joka katosi Espanjassa? En tiedä kyllä. Espanjassa kadonnut tubettaja, en tiedä. Onko se pyörinyt mun kanavalla? Apin osalta en vaan ymmärrä että miksi rappioryhmä paljastaa itseään, kun menettää rahaa ja kun tulee pännit, ei voi striim. Niin, se on varmaan semmoinen, että kun ei sitä ajatella, kun on kännissä, niin sen pitemmälle. Että monesti jos ihminen on pahasti alkoholisoitunut, niin ei se mieti seuraavaa päivää kyllä yhtään. Että näin se on. Se voi olla tossa sama juttu, en tiedä. Enpä osaa sanoa. Mikä se oli tubettaja, joka täällä pyöri, katosi Espanjassa? Mikäs taas tämmöinen? Ei tule kyllä äkkipöytä mieleen. Apina sanoo Podi. No ei Podi ole kyllä mun kanavalla. Mä tiedän sen, mikä kauppasi näitä jotain lisäravinteita, mutta ei se ole kyllä mun kanavalla ikinä pyörinyt. Tarkoittiko Katja mutta ei se ole kyllä mun kanavalla ikinä ollut. Mä tiedän tyypin, että se on jotain lisäravinteita. Katja sanoi, mistä oli lehdissäkin juttua, kun sitä etsittiin. Niin, tarkoitatko se Pirkkaukkoa? Niin, Pirkkaukko taisi olla. Oliko se niin, että se oli kadoksissa muutaman päivän vai miten siinä oli? Oliko se näin? En ole kyllä ihan varma. Kanavassa moni asia jäi ilman viinaa tekemättä.
Niin tässä satissakin olisi 4 kertaa vähemmän ihmisiä, jos ei viinaa olisi. Eli kuinkahan moni meistä on kännipäis pistetty alulle? Teksteistä vähätelee aika moni. Niin Pirkkis, joo, Pirkkaukko, joo. Niin joo, se taisi jossain vaiheessa Espanjassa olla. Eksynyt tiellä ilmeisesti. Mutta joo, kyllähän toi siis ajatuksena on tietysti molemmat nuoret. Onhan niin kuin, jos te mietitte, niin näitähän tulee koko ajan lisää näitä niin sanottuja rappiostriimaajia, jotka haluaa hirveätä kontenttia ja sitten ollaan päällään tuolla ojissa ja niin edespäin. Ja lisää tulee. Nyt mun mielestä tämä on yksi se ei nyt varsinainen rappiostriimaaja, mutta tämä Kotkamies. Onko Katja katsonut Kotkamiestä? Mikä käy noita ihmisiä häiriköimässä, kun ne ostaa kaupasta tai jotain. Niin se on tämmöinen tietynlainen toinen ilmiö. Eli yleisen paikalla saa kuvata ja sitten se käy siinä tekemässä juttua ja muuten. Aina siitä tulee sanomista niin sanotusti. Mun mielestä toi on omalla tavallaan huono. Mä ymmärrän sen formaatin täysin. Mutta jos sä mietit, että sä oot ihan tavallinen tubettaja ja teet jotain liveä, niin kaikki ihmiset kun näkee tommosen, ne heti suhtautuu suhun negatiivisesti, vaikka et kuvaisi muuta kuin itteensä. Ai Katja ei ole nähnyt Kotkamiestä. No Katja, siinä onkin sulle ihmettelemistä, kun katsot sen videota. Sehän oli tuossa lehdessäkin. Kotkamies. Se käy ihmisiä häiriköimässä, kun ihmiset käy puuiloissa ja tuossa kaupassa leikkii vartijaa ja sitten se käy kirjastossa leikkii kirjastonhoitaja ja niin edespäin. Siis huumorillahan on ihan hauskaa. Apina sanoi, että se Marko de Witt kadonnut johonkin. Niin se sai varmaan politiikasta tarpeekseen, luulisin. Kaikkea aikansa. Se on varmaan huomannut kanssa, että ei se johda mihinkään toi. Politiikalle ei pääse eteenpäin Suomessa, koska meillä on niin vakiintuneet nämä puolueet ja muut, että ei sinne pääse, vaikka olisi miten hyviäkin ajatuksia. Runde sanoi, että se englanti meni jatkoon, joo. Katsotaan, että pitääpä laittaa tuohon jonoon. Kanavan mielestä hauska viattominen kotkat. Mä en tiedä, onko ne viattomia, hei. Mä en nyt tiedä kyllä oikein. Jos sä mietit, että on joku tommoinen vanhempi ihminen puuilos ostokselle ja se tulee syyttämään sitä varkaaksi. Kamerasta katsottiin, että pistit kenkääs jotain, niin mä en tiedä, onko se enää ihan viatonta. Eli nyt me ollaan semmoisen äärellä kanava, että jos sä meet itse kauppaan ja joku sua kuvailee siellä ja syyttää sua varkaudesta, niin onko se enää sit viatonta? Joo, Kane teki pari maalia kyllä vaan. Kyllä mun mielestä on kaukana viattomista. Ja sitten kun on joku tämmöinen nuorten tapahtuma, missä ne pelihahmoiksi pukeutuu ja se menee sinne sekoille, niin mä en pidä sitä enää ollenkaan viattomana. Et siinä on viattomuus kaukana. Siellä on alaikäisiä paljon paikalla. Toi on vähän pahempi juttu mun mielestä. Ja mun mielestä se on ärsyttävä jätki. Mun mielestä se on vaan ärsyttävä jätki. Mutta sillä hän tekee sitten kontenttia YouTubessa ja saa tuloja. Sillä on yritys perustettu YouTuben varaan niin kuin Lauri Halisella. Eli onko nämä kanavana Lauri Halisen viattomia hauskoja videoita? Kerppinen, sä oot kunnianloukkaisen liene kaukana tuossa touhussa. No ei se on vähän ehkä, jos se sitten jättää sen avoimeksi, niin sitten se on kunnia, mutta jos se sanoo, että sulla on kengässä jotain ja toinen näyttää kenkään, niin eihän se ole kunnianloukkaus. Kunnianloukkaus on semmoinen, mitä mikä jää avoimeksi. Esimerkiksi jos sä sanoit jotain kadulla, että sä oot ihan apinan näköinen, ja siis toinen sanoo, että mitä sä sanoit? Ai niin, okei, et olekaan, mä käsitin väärin. Niin ei, siitä on vaikea saada kunnianloukkaus, mutta jos se jää avoimeksi, niin sittenhän se voi olla. En tiedä.
Kanaosat lyön heti, jos ne on. Sitten se olisi ainakin siellä joka lehdessä. Ja Kotkamiestä lyötiin ja siellä olisi kanavan naama siellä pällistelisi ja niin edespäin. Niin. Kerppinen se oli Kanen tuurimaali. En mä kyllä sanoisi Kanen tuuri. Mä muistan, Kane pelasi aika hyvin nyt. Että, ainahan hyvällä pelaajalla vähän tuurikin, että pallo pyörii oikeasta kohtaa. Että se on näin. Mutta mun mielestä ei voi puhua tuurista. Kyllähän Kane oli hyvä. Kyllä mä näin sanoisin, että kyllä Englanti jatkopaikkansa ansaitsi, että vaikeasta asemasta kuitenkin voittoa ja ei mitään voi ottaa Kanetkaan pois, että ei voi tuurista puhua. Se on mun mielipide kyllä. Niin, mä en tiedä, onko Venäjällä tommosia livettejä, vaikea sanoa. Mutta ei se kyllä jollekin, joka ei ole tottunut tämä internet, varmaan kivaa on, mutta eihän se lue selässä vartija eikä mitään, että omalla tavallaan toi vanhemmille ihmisille voi pieni herätys olla tässä nettimaailmastakin, että kun tulee pankilta postia, niin se ei varmaan tarkoita sitä, että se on pankilta se posti. Kerppeni sanoi, että se hilluu vain boksissa väkisin sinne pallo osuu ja kippaamaan. Hyökkäjän tehtäjä on Kerppeni hilluu boksissa. Se on Kerppeni hyökkäjän tehtävä mennä sinne boksiin. Tarpeeksi, kun siellä hilluu, niin joku kerta se pallo osaa törmää väkisinkin palloon. Ruudessa, miten muuten maalit tehdään? Niin ainakin keskushyökkää, jos se on boksissa, niin sitten se on vähän haastavaa kyllä. Mutta joo, ei kai tässä mitään muuta. Tässä on nyt 2,5 tuntia melkein toimitettu tyhjää ja pilatte teidän kaunista kesäistä päivää. Olen pahoillani siitä, mutta tilanne saattaa toistua. Mukavaa päivänjatkoa ja kiitos.